Okei. Ai, Alladilla on flunssa vai? Joo, on kyllä ollut aika raskas viikko takana. Sä näytät kyllä tosi huonovointisena, niin nyt musta tuntuu pahalta, että mä kutsun sut tähän podcastiin. Kieltäytynyt, jos ei olisi tuntunut siltä, että tämän voisi tehdä. Alla, sä näytät oikeasti ihan paskalle tällä hetkellä. Sä et ole yhtä sellainen hymyilevä tai sellainen. Sä oot ihan semmoinen vitun reppana kyllä nyt. No, mutta kuten sanoin, siihen löytyy syynsä. Oli siis, toi työviikko oli niin kuin äärimmäisen raskas suorittaa niin kuin kipeänä. Niin tänään on nyt niin kuin ensimmäinen päivä, kun mä oon vaan oikeasti nukkunut koko päivän. Ja mä oon nyt pari tuntia sitten herännyt edelliseltä päikkäreiltä. Söin ja katsoin tuossa leffoja ja sain sinut viestiä ja suostuin tulla tähän. Sä oot siis kipeänä töissä, teet sä ihan fyysisestä hommaa vai kipeänä? Joo, kyllä. Tää on sitä, kun on yrittäjä ja sitten on niinku pakko joskus, ei se auta. Ei voi jäädä saikulle välillä. Pakko joku kuolla ja vain yhden ainoan kerran elämässään. Se on se ainut pakko, mitä tässä tarvitsee tehdä. Tämähän on... aina voisi laittaa luukut kiinni ja aina voisi tehdä aset eri tavalla, mutta tämä oli oma valinta ja that's it, no problemo. Eikä se fyysinen kipu, kaikki me tiedetään, että se on ohimenevää. No, nyt sä oot saanut nukuttua. Mä ainakin paranen aina flunssasta huomattavasti, kun mä oon saanut nukutuksi, tiedätkö? Se uni vaan, niin kun se on se, milloin sä oikeasti parannet. Mäkin oon siis edelleen pikkusessa flunssassa. Niin mulla on räkää täällä näin, täällä onteloissa, niin ehkä kuulee äänestä, että en ole ihan täydessä iskussa. Ja meikällä on tällä hetkellä mun naapurin auto tallissa. Mä siirsin toimiston tähän väliaikaisesti. Niin täällä on vähän näkyy kaikkea sänkyä, sun muuta näkyy tuolla. Ja... mä ajattelen, että tää lause päättyy siihen, että mä oon naapurin auto tallissa, että mulla tuli ihan pieni aviokriisi tuossa. kyllä se kyselikin, että aiotko nukkuu täällä, kun se näki, kun mä ruudesin sänkyä ja sun muita telkkareita tänne. Mä sanoin, ei tää vaan varastona toimii, mutta kyllä saattaa joonakin päivinä sitten, kun menee patajumiin emäntään, niin tänne voi tulla sitten nukkumaan naapuri. Mutta mä ajattelin, että mun naapurissa 184-vuotias vanha mies, ja se on puoliksi kuuro. Niin mä ajattelin, ei mitään, että hei, mä voin kuunnella musiikkia ja tällaista täällä. Mutta tiedättekö te, mitä mä en hiffannut? Tajutteko te jo, mikä tää ongelma, kun se on puoli kuuro? Sano se, Allan. Se on aika kovalla varmaan siellä. Siis joo, se on yksinäinen, sillä ei mitään tekemistä muuta kuin katsoa telkkaria, ja se telkkari huutaa ihan täysillä, vittu. Ei, mä tulin tänne, roodisin mun kamoja, että ei vittu, mä en tajunnut tätä. Niin kuin, mä sanoin, fuck me. No. Kyllä. Mut sillä on huono kuulo. Aina kun mennään porukoilla käymään tyttären kanssa, niin teikö se telkkari on niinku volyymit täysillä. Ja niillä on nenä kiinni telkkarissa ja no, mitä? Siis tolle joutuu huutaa aina ja sit yrittää todella selkeästi suulla sanoa ne sanat, että se osaa lukea huulilta. Tiedätkö, tällaista vähän raskasta. Ja sit se on niin yksinäinen, että aina kun tuosta menee läpi, niin se haluaa tulla juttelemaan semmoisen. Ensinnäkin, sä et kuule yhtään, meillä ei ole mitään yhteistä. Mä en edes puhu sun kanssa samaa kieltä kunnolla. Onko meidän niinku pakko keskustella, tiedätkö? Tämä on niin vitun vaikeeta. Sun täytyy ymmärtää, kaikki ihmisethän ei tarvii niinku tavallaan keskustelua, mutta jonkunlaista ihmiskontaktia. Itse on ollut niinku nyt aika pitkiäkin aikoja silleen, että ei ole kenen kanssa keskustella. Ja ennen ne sellaiset höpöttäjät ja niitä vanhat mimmit, ketkä tulee kysymään autoarviota, jotain hintaa tai jotain. Mä aina katsonut, että ei vittu, että hei, come on. Te ette tule edes sitä hintaa kysymään, vaan te tuutte vaan keskustelemaan jonkun kanssa. Mutta nyt mä oon vähän bonioa sitä, että kyllä silloin, kun sä oot tarpeeksi paljon yksin, niin se on aivan sama, mistä sä puhut jonkun kanssa, kun sä vaan niin kuin tavallaan teet sosiaalista kanssakäymistä jonkun kanssa. Se on ihan ymmärrettävää. Oot sä ollut paljon yksin, oot sä yksinäinen, Allan? Voi olla yksin olematta yksinäinen. Onnistetko, mitä tarkoittaa? No joo.
Mutta sä oot nyt muuttanut, oot sä nyt vihdoinkin muuttanut sen sun uuteen kotiin, vai onko tämä taas joku väliaikainen putka, missä säkin oot? Tämä on tämä omakotitalo, mitä mä taas niinku rakennan. Tämä on se mun uusi koti. No niin, onneksi olkoon. Oot vihdoinkin päässyt sinne. Sulla on kassakaappi ja hattu siinä. Okay, kun... Siis vitsi, mä tilasin tuon hatulla hassu tarinansa. Mä vähän rikon kaavaa. Mä oon niin kauan tietysti silleen, niin kuin tuntunut, että mä oon elänyt niin kuin tietynlaista elämää ja vähän kaavoihin kangistunut. Ja sitten mä oon aina ihaillut cowboyn bootseja ja sitä olemusta, sitä macho-äijä olemusta ja sitten sitä asustetta. Niin mä kelasin, että mä haluan niin kuin pikkuhiljaa somistautua itseäni samanlaiseksi, samanlaiseen niin kuin sisään. Eli tulisi toi hattu tosiaan ja ne bootsit ja sitten iso vyönsolki. No, mulla on tosiaan vyönsolki ja se olisi oikein leseet vaatut. Ja sitten seuraava hankinta oli tuo hattu, mutta sitten kun miettii tuossa kotta päästä, niin olisi, ei vittu. Se on vähän silleen, että sieltä pitää olla äijäkesiä hatun alla, että se pelkkä hattu ei sitä äijää tee. Sitten mä lopetin sen somistamisen siihen. No, mulla on toi sama juttu ollut tässä. Multa puuttuu enää se vyön solki. Mutta mulla on hevonen, mä vedän hevosella tuo kauvoikkaamat päällä, niin ai että kyllä kylällä jengi kattelee, kun gringo vetää tuo, tiedätkö, ja hattua pitää nyökkää päivää, bom dia, tiedätkö, kyllä se on se kova juttu. Se soi tuo korvien välissä, se on se Kid Rockin I wanna be a gal, boy, baby. Niin ehkä sen se on sellaista, mutta ehkä mä ne bootsit vielä tilaa jossain vaiheessa. Ja näin poispäin. Ehkä jopa moottoripyöränkin jossain vaiheessa. Tässä alkaa ikä lähentyä 50, niin se villitys on tulossa ainakin. No niin. Ne bootsit on itse asiassa, ne on ihan helvetin käytännölliset, mitkä mulla on. Kun ne on nahka, ne on kumisaappaat, voi vetää missä vaan, ne pysyy, ne on parhaimmat tuntuset jalassa. Ne on, esimerkiksi jos mä ratsastan, niin sä et voi ratsastaa ihan millä tahansa kengillä, sulla hiertyy tosi nopeasti niistä mihin sä tunget, mä en tiedä suomen kielellä niitä sanoja, mutta ne mihin sä sujatat sun jalat siinä, niin ne hiertyy, jos sulla on kunnon kengät. Mitä? Onks niin alustimet? Jalustimet, kyllä, jalustimet. No niin, sä osasit sen sanoa. Niin ne on kyllä hemmotin käytännölliset, että mä joudun ostaa toiset kengät, joku koirat söi ne mun ensimmäiset bootsitkin, saakeli. Kysy Mökyn tähän kysymykseen. Kysy ihmeessä. Eikö on nyt menossa kisoihin muutama viikon päästä? Joo, kyllä. Kui on preppi edennyt? Tai on tyhjä kysymys. Mikä fiilis? No itse asiassa se on jännä, että nyt kun ollaan ääreiskaloreilla, niin mulla on itse asiassa paljon parempi fiilis. Et silloin kun oltiin, niin kun, että sai syödä enemmän, niin mulla oli ihan järkyttävä vitutus. Jotenkin niin kuin, mä en tiedä, tai jotenkin ollut tää päivä ollut ainakin ihan hemmetin helppo, mutta 1500 kaloria tälle päivään vaan. Niin mä jotenkin mä en tiedä, musta tuntuu, että kun mä oon paastoillut tosi paljon, mä oon sitä harrastanut, niin ei ollut mulle ongelma. Ja sit se, että musta tuntuu, että mulla on fokus kaikkea, ihan järkyttävä niin kuin se, että jotenkin niin kuin, tuntuu, että aivot niin kuin, toimii jotenkin niin kuin normaalia paremmin. Että tuollakin, kun mä oon liikenteessä, tuolla joku ihminen tulee esimerkiksi eteen tai jotain, ja se ei osaa esimerkiksi väistää tätä tälle, niin tuntuu, että niin kuin siinä kohti on silleen, että vittu, et sä osaa käyttää aivoja. Niin kuin. Että tuolla niin kuin näkee tosi paljon sellaisia, että täälläkin meidänkin huudella, niin täällä on sellaisia vitun pönöttäjiä. Ne jää jonnekin vittu pönöttä, seisoo tälleen näin ja tiedä, mihin suuntaan lähtee kävelemään. Sitten mä mietin sillä, että mitä vittu tuolle ihmisen pääs liikkuu. Tiedätkö sä, mä just mietin tätä samaa asiaa tuossa. Osa, mikä tuossa niinku fokuksessa tässä on se, että sä käyt lenkillä, se, että sä kävelet. Se jotenkin, kun sä kävelet ja oot niinku lenkkimoodissa, et sä kävelet töihin, vaan sille, että sä niinku oot ihan niinku kävelylenkillä tai niinku urheilusuorituksessa, vähän hengästyt, verikierto lähtee käyntiin. Se vaan aktivoi jotenkin ajatusmaailmaa. On se tehty tutkimuskin, että minkä takia ihmiset yleisesti kävelee samaan aikaan, kun ne puhuu puhelimessa. Niin se jotenkin aktivoi sun aivojen molempia puolia, kun sä kävelet samaan aikaan. Se jotenkin auttaa sua ajattelemaan ja keskittymään paremmin.
niin kehonrakennustieteellä me syödään niin puhtaasti koko ajan säännöllisesti. Kaikki se on niin ylimääräinen paska yleensä jää pois ruokavaliosta, sokerit sun muut. Ja sitten jotenkin, kun sä käytät sitä kehon omaa rasvavarastoa energialähteenä, niin se vaan toimii parempana fokuksena kuin sit se, että sä elät rakennuskaudelta massakaudella, sä et ole miinuskaloreilla, ja sen ainut energialähde on käytännössä verensokeri, joka nousee, laskee, sulla on energiaa väsyy. Mutta sitten kun sä et enää käytä sitä verensokeri pelkästään, vaan sä käytät sitä rasvavarastoa, sulla on jotenkin passiivisempi, tasaisempi se energia, sitten sä teet kardio, verenkiertoa, saat, niin kun sulla on visio päässä, objekti, mitä varten sä teet töitä, niin mulla on jotenkin itsellänikin, mä oon aina kaikista ahkerin, vaikka mä oon dietillä, kaikista väsynein, tiedätkö, ja mä saan eniten hommia tehtyä, ja ajatukset rullaa paremmin, mä oon inspiroivampi, ja näin. Sitten kun tulee rakennuskausi, sä syöt ensimmäisen jonkun suklaapatukan tai jonkun, niin sitten tulee semmoiseksi, tiedätkö, ja vammaiseksi. Tervetuloa uuden podcast-jakson pariin. Jos tykkäät tästä jaksosta, anna tälle videolle peukkuu, ilman muuta subscribea mun kanava ja laita notificationi päälle, niin sä et missaa seuraavaa jaksoa. Ja kerro tästä sun kavereilles. Jos sua kiinnostaa saada itsellesi unelmien sixpackin, ne hienot vatsalihakset, joita me kaikki miehet varmasti halutaan, tsekkaa mun uusi Sigma Abs Sixpack treeniohjelma. Tää on treeniohjelma, jonka mä itse loin tämän vuoden alkupuolella, ja mä lähdin toteuttamaan sitä joka ikinen aamu. Tää ei ole helppo ohjelma. Sä joudut sitoutua joka aamuiseen vatsalihasharjoitteeseen, jonka sä suoritat heti aamulla ennen aamupalaa. Tää vaatii sulta 5-30 minuuttia ja harjoittelua aamusta, ja se suoritetaan mieluusti joka päivä. Voi kuulostaa hurjalle, mutta jos sä oikeasti haluat ne vatsalihakset, niin ne täytyy ensiksi rakentaa. Koska esimerkiksi mulla ei ollut kauhean syviä vatsalihasuria, ja vaikka mä olin todella alhaisessa rasvaprosentissa, ne vatsalihakset ei vaan popannut esille. Se oli semmonen mitättömän näköinen lauta, se mun keskivartalo. Mut kun mä lähdin toteuttaa tätä Sigma Abs -treeniohjelmaa, mun vatsalihasurat vaan syveni, diitelit kasvoi, ja mä jaksoin jopa jännittää mun keskivartaloa paljon paremmin, ja kaikki ihmiset sosiaalisessa mediassa alkoi laittaa mulle viestiä, että Timo, mitä ihmettä sä oot tehnyt sun keskivartalolle, kun sun vatsalihakset erottuu noin hyvin, vaikka et sä ole vielä kauhean tiukassa kunnossa. Tää Sigma Abs on se ohjelma, jolla mä toteutin tän ja loin itselleni vihdoin ja viimein nää unelmien vatsalihakset, joten jos sä oot tekijä etkä puhuja, tsekkaa tää Sigma Abs -treeniohjelma ja hanki itsellesi myös nää vatsalihakset. Tietysti rasvaprosentti vaikuttaa todella vahvasti siihen, miten ne sun vatsalihakset erottuvat, koska jos sulla on iso kasa rasvaa siinä vatsalihasten päällä, niin ihan sama kuinka iso vatsalihakset sulla on, niin ne ei sieltä pysty erottumaan. Joten me ollaan luotu reseptikirja, jossa on erilaisia reseptejä niin rakennuskaudelle kuin myös rasvanpolttokaudelle. Löytyy makeita reseptejä, löytyy suolaisia reseptejä, löytyy korkea hiilihydraattipitoisia reseptejä ja sekä löytyy matala hiilihydraattipitoisia reseptejä. Löytyy pullia, kakkuja, hamppareita, pizzoja, kaikkia niitä herkkuja, joita me haluttaisiin oikeasti joka päivä syödä, mutta niiden epäterveellisten ja huonojen ravintoarvojen takia me ei niitä voida syödä. Mutta tässä reseptikirjassa me ollaan luotu proteiinipitoiseksi resepteiksi näitä jokapäiväisiä unelmaherkkuja niin sanotusti, joten tämä reseptikirja voi auttaa sinua muun muassa siinä, että sä jaksat noudattaa sitä sun ruokavaliota, koska sä tiedät, että hei, illalla mulla odottaakin kotona proteiinipizza ja Pepsi Max jäillä. Elikkä mun ei tarvitse käydä pizzalla, koska mä saan syödä pizzaa, enkä mä tule poistumaan mun omasta ruokavaliosta, vaikka mä syön pizzaa. Eli tämä reseptikirja voi auttaa sua just siihen, että sä löydät semmosia kivoja asioita, joilla sä voit pitää sun arkista ruokavalioa paljon miellyttävänä. Vaikka me ollaan dietillä ja harrastetaan ehkä kehorakennusta, niin sen ruokailun ei tarvitse olla koiran tapaista samaa mössöä laatikosta, vaan lusikalla laitetaan suuhun. Se voi olla aika puuduttavaa, eikä sitä välttämättä jaksa lopun ikää tehdä. Elikkä jos sä haluat tehdä sun omasta ruokailusta huomattavasti mieluisampaa, maistuvampaa, herkullisempaa, niin tsekkaa tää reseptikirja. Nämä kaksi kyseistä tuotetta, elikkä Sigma Abs -treeniohjelma sekä reseptikirja, ovat yhteistarjouksessa hintaan 59,90.
infoboksista löytyy linkki näihin tuotteisiin, joten jos sä haluat itsellesi hyvän treeniohjelman vatsalihaksille sekä löytää herkullisia proteiinipitoisia reseptejä, tsekkaa tää linkki. Kiitoksia kaikille, nähdään podcastin parissa. Mut mä en tiedä, mulla on ollut tänään, niin mulla on ollut tosi niinku, vaikka mulla jäi unetkin niinku, mulla on ollut tosi paljon vajaa, et yhä uni ja sitten ja mulla on aina viikonloppuisin yleensä niinku näen tyttöä ja meillä on aina se, että kun se on niinku tytölle isipäivä ja mulle se on niinku tytärpäivä, niin kummatkin jotenkin niinku aina jännittää sitä silleen sitä päivää. Kumpikaan ei nuku sen niinku sinä edeltävänä yönä kunnolla. Molemmat on yleensä väsyneitä, mutta sitten me molemmat niinku jotenkin kompensoidaan ne toistamme energiat keskenään ja me ollaan molemmat ihan sikahyvällä tuulella ja tälleen näin. Tänäänkin oli tyttö tosi kiukkunen, kun näin sitä. Mut sitten kun se alkoi olla yliväsynyt, mulla ei niinku pitkää aikaa niinku oikeasti niinku mennyt hermot eikä mitään. Mut se, että kun se alkoi, me oltiin kaupassa, niin se alkoi siellä kaupassa, sitten se alkoi taputtelemaan, rummuttelemaan mun hanuria koko aika tälleen, näin käveli mun perässä, ja sitten mä olin, nyt oikeesti rauhoitu, Mä olin just käynyt ostaa sille parit lelut, mä sanoin, me vielä noin lelut takas, että sä et saa niitä leluja, että nyt jos sä et oikeesti rauhoitu, sitten olin, eikä viedä, mä sanoin, että viedään hän, että mä en nyt, isi ei nyt yhtään jaksa, mä huomaan, että sä oot väsynyt. Mutta nyt ihan oikeasti rauhoitu. Nyt iskä ei jaksettaa rummuttamista enää pakaroille. Et sä oot nyt rummuttanut sen verran monta kertaa jo. Sitä mua nurje, se riittää. Mutta meillä on niin crazy päivä tänään. Mulla on oikeasti ollut tosi, tosi hyvä fiilis. Että ihmetellytkin sitä, miten niinku energiaa on ollut näin paljon. Ja sitten kun multa jätettiin pois nyt, mä jätin täältä prepiltä 3 ravinnetta niinku pois. Niin yksi niistä oli tosi väsyttävä, niin huomaa, että on ihan erilainen energia. Sä oot kyllä helvetin iso koko sen näköinen. Niin kuin, onko preppi mennyt niin kuin tuli, niin miten sä oot ajatellut, koska sä oot ihan hiton pyöreä. Mm-hmm. Joka puolella on patteja täynnä. Joo, siis mulla on jännä se, että mulla on niin kuin jojoilee. No me ollaan nyt mietitty tota diureettikin meikäläiselle sen takia, kun mulla jojoilee. Mulla on silleen, että mulla saattaa jonain aamuna olla, että mä oon ihan niin kuin kuiva, mutta sitten mulla saattaa jonain aamuna, että mulla kroppa onkin ihan nesteinen. Tai sitten saattaa olla silleen niin, että päivällä on ihan nesteinen ja iltaa kohti on sitten ihan niin kuin kuiva. Että mulla on niin, kuin niin erikoisella tavalla jojoilee noin mun kehon niin kuin nesteet. Että niinku mä en niinku tajua sitä, että se nestetasapaino on ihan tosi erikoinen. Se on ollut aina. Se voi vaikuttaa monet lääkitykset, esimerkiksi ADHD-lääkekin ja aineet niin ja sitten yöunet. Jos sä nukut huonosti yöunet ja sitten taas kun sä menet käymään jossain niinku kylpylässä, niin kuin sä sanoit, niinku, niin se rauhoittaa rentoutta ja sitten nestet lähtee pihalle. Ja näin. Se on tosi psykologinen juttu kanssa se kehon nesteytys ja se vaikuttaa niin moni asia. Että Mulla on Allanille kysymys, että mistä sä ostit silloin, jotenkin tuntuu, että on ihan helvetin vaikea sanoa noita kisapöksyjä mistä, että mistä sä hommasit ne itsellesi, tilasit sä jostain? Ei kyllä, vedän hetki. Se oli toi Marja järjesti ne mulle, mikä se Mimmin nimi nyt oli, ketä niitä tekee. Mulla on tässä mä haluaisin sanoa Anna Raunio tai joku tollanen. Mä en ole ihan oikeesti, mä en vitsi kun mä muistan, mutta se on tuo Marja Katanen järjestö, vitsi kun mä en muista. Sarah Design, onko se? Mitä? Sarah Design. Hei, mutta hei, no hätä, mä voin selvittää sen puhelinnumeron ja förvartavata se sulle. Joo, siis kun mun on pakko saada niin oikeasti, kun ei niin kuin frendi sanoi, että Jätkäsaaressa on joku bodybuilding, joku tällainen fitness, joku jenkki tällainen podareitten kauppa, mistä saa niin kuin, sieltä saa kaikki jenkki lisäravinteita ja sieltä saa tyyliin johimbet ja kaikki saa sieltä ja sitten siellä on vissi kisavärit ja tällaiset niin kuin myynnissä. Mut mä kattelin sen nettikaupan, niin vittu oli ihan järkkyy. Varmaan sen takia, kun jenkki niin kuin tuotteita ja tällä. Ei puhelu tässä välissä, voisi muuttaa ihan puhelu. Joo, ei mitään. Ne on kyllä ihan oksettavan kalliita ne housut tuomaan. Mä katsoin joku tuossa, niin
80 €. Oh. Ja siis paljonko siihen menee kangasta? Silleen, niin kuin, että tämä paita, tämä on paljon isompi, ei tämäkään ollut 80 €, tämä oli 40 €, tiedätkö, tämä paita, tai 35, niin, niin kuin, että, sillä lailla aina vähän, mutta kyllä mä oon joka kisoihin ostanut aina uudet pöksyt. Olisiko ehkä... Mulla on tietty väri, minkä mä haluaisin. No mikä se väri niin on? Kerro meille. Sähkönsiniset mä haluaisin. Kulli näyttää isolta niissä. Ei, kun mulla on vaan jotenkin, mulla on ollut aina, niin kuin sininen on jotenkin, se on ollut semmoinen väri, mikä on symboloinut mua niin kuin ihan energisesti ja kaikkea. Mm-hmm. Se kuvastaisi niin kuin mua itteeni, se sininen, niin siksi niin kuin lähinnä sitä mietin. Sit oot vitun varovainen, jos sä otat jonkun muun kuin mustan, koska ne menee tosi helposti niihin kisaväreihin sitten. Että se joudutuu vitun varovainen. Mulla on yhdet keltaiset, mä halusin keltaiset yhtiin kisoihin, niin ne ei ole enää keltaiset. Mä oon käynyt kaksi niin kertaa pesussa, ne ei ole keltaiset enää. Et ne imas ne värit kyllä sitten kunnolla. Että... Mustahan nyt tietenkin on, se on niin kuin hyvä silleen, että, mutta kun se on liian perinteinen mun mielestä. No mä menin kanssa, mä ajattelin kanssa, ajattelin tota ihan samaa, mutta sitten kun ne keltaiset meni ruskeiksi, niin sitten mä olin sillä, että kyllä se on musta ensi kerralla, niin ei tarvitse stressaa siitä. Että... No kun mä en tiedä, kun mulla, siis, sorry, mä sanon tässä välissä, kun mä en tiedä, siis mulla on mun ne edelliset kisapöksyt. Kun mä en tiedä, mihin helvettiin niin kun mä oon ne hävittänyt, no sit mä tilasin silloin joskus, mä tilasin yhdet kisapöksyt, kun mun piti mennä kilpailemaan tuohon alle 80. No pakko vastaa tähän. Jutelkaa hetki. Tuon päälle. 80 housut kyllä. No, Tuomo menee raskaaseen mulla... kyllä, eikö niin? Joo, meen. Mullahan meni silleen, että mun piti mennä alle 90 ja mä tilasin sitten alle 90 housut. Ja vittu, kun mä vedin ne ensimmäisen kerran päälle, siis... Se oli melkein sellainen fiilis, että nämä pitää vittu vuodella öljyssä, että nämä vittu menee päälle. No, siis... meni kesken. Sitten kun ne sai ne housut päälle, niin mä katsoin itseäni peilin, että ei helvetti, mä en tällaisissa mene lavalle. Vittu, kun sinne ei siis, no ei edes puolet hanurista mennyt sinne, niin kuin vittu sinne takaosaan sen sisällä. Ja sitten kun mulla oli vaparissa yksi sellainen liike, että niin kuin meet siihen, kun splittaat siihen silleen niin kuin tuplat edestä, toinen jalka jää sun alle ja toinen jalka menee sivulle. Siitä kun nouset ylös, niin vittu ne oliko stringit sen jälkeen sun hanurissa ne housut, niin soitin paniikissa sille tekijälle, että ei helvetti, että nämä on liian pienet, että pakko saada isommat housut, niin sehän teki mulle vielä sitten niin kuin isommat housut ja mä sain ne sitten ne housut sitten niin kuin siellä kisapaikalla. Mutta niin, sehän on niin kuin, varmaan virallinen yhteistyökumppani siellä, keneltä mä ne tilasin. Eli varmaan on kisojen infoista. No mulla kävi mä sanon tähän, kun mä olin menossa toiselle paikkakunnalle. Paljonko se oli? Mä mentiin autolla sinne, eli sinne oli varmaan 3 tuntia ajomatkaa. Ja lähtöpäivänä mä etin mun posehousuja. Ja mä en vittu löydä niitä, koska meillä oli sellainen siivoja, joka oli ihan siis, se otti taa tavara ja pöydältä ja se vaan laittoi sen ihan johonkin. Se ei yhtään miettinyt, mihin se niitä laittoi. Se vaan niitä tavarat löytyi ihan mistä sattuu, tiedät. Sillä ei mitään logiikkaa tai järjestystä. Ja sit mä löydän mun posehousuja. Mä käyn mun omat kaapit läpi, mä käyn melluvaatekaapit läpi. Mä ajattelin, jos on erehtynyt mun housuja mellu pikkuhousuksi, kun ne näyttää aika samalle käytännössä. Ei vittu löydy. Mä joudun lähteä sinne kisoihin ja mä ajattelin, että mulla ei ole housuja, kyllä posehousuja. Mä alan matkalla, tiedätkö, se säätää. Nyt mä tarvin housut tuohon osoitteeseen. Mä sain ne housut silloin, thank god. Siellä paikan päällä oli yksi tekijä ja sanoi, hän ei ollut valmiit, hän tuo mulle. Mutta se oli vähän semmoinen, että vittu, nyt on pakko lähteä, että aikataulut pelaa, nyt on pakko lähteä, nyt selvitellä. Sitten ajomatkalla tässä niin puhelimella yritetään järkkää. Laitoin vaan friendelle viesti, että voit sä jeesaa, mä tarvin housut jostain. Se oli aika niin lähellä. Mutta toi on perinteisesti sellaiset, niinku, jotkut asiat jää niinku, just viime tippaan. Mutta miksi pitää olla just ne housut, se ainut juttu, tiedätkö? Niin, no mulla on nyt itsellään, mulla on just, että mulla on kisavärit ja housut, mitkä nyt mulla on se ongelma. Että mun pitäisi sinne saada jostain hommattua. Se oli hirveän yksinkertaista ottaa se väri sieltä niin kuin paikan päältä. Joo.
Se oli tosi simppeliä. Okay. Joo, mutta mulla on yksi keissi. Mä olin mennyt kisoihin, mä otin väripalvelun. Mä en ymmärrä, minkä takia mä preppasin mun, tai itse mä en ole varma, preppasinko mä mun iho oikein, mutta ne värit ei kuivunut. Ne ei vittu kuivunut millään. Se ei vaan kuivunumassa, se on 2 tuntimassa. Nyt mä oikein vituttaa, että tämä ei kuivu. Ja alettiin mennä bäkkärille jo, ja ne alkoi vähän valumaan. Mä sanoin, että ei helvetti, mä joudun mennä korjaamaan niitä värejä koko ajan. Nyt korjatkaa nämä värit. Mä olisin, että mä en enää niin ota näitä väripalveluja. Sitten seuraaviin kisoihin Mellu teki värit, ja me veivattiin nyt 5 päivää niitä pohjavärejä kaikki, ja siitä tuli tosi hyvä sitten. Mutta se oli ihan persestä, kun ne värit niin valuu siellä. Mä ajattelin, että ei vittu, tää on hirveet. No pakko vastata tähän puheluun. Veivattiin kyllä sielläkin veivattiin vittu. Kyllähän kun sä hikoit siellä, niin kyllähän se nyt valuu se väri. Mutta sehän kuuluu siihen palveluun, että nehän telaa sua vittu koko ajan siellä jostain kulmasta. Jep. Oli ainakin itselle, siis tälle novisina, niin tosi kätevä ja helppo systeemi. Ei ole hintansa vörtti, mun mielestä. On se helpottaa tosi paljon. Et kyllähän sä voit aika hyvin kuustaakin ne värit, jos et sä osaa sitä itse maalaamista, mutta mä nyt luotin niin paljon, että Mellu osaa, kun se nyt kuitenkin on niin taiteellinen maalaaja tälleen, niin se meni tosi hyvin. Niin kuin tavallaan helpoin. Siis se on varmaan tehty kilpailijalle helpoimmaksi silleen, että sä saat sieltä yhteistyökumppaneilta ostaa ne kaikki palvelut tavallaan niin kuin pakettina ja sulle tehdään se muuta kuin vittu suurin piirtein, että pois menet lavalla. Mites, ootko sä olla menossa nyt vielä ensi vuonna kisaamaan? Mä olisin mennyt tänä vuonnakin joo, mutta mullahan niin kuin, mulla oli, mä rupesin diettaa ja mä vedin sellaista niin sanottua välidiettiä. Se toimi tosi jees. Ja mä ilmoittelin sitten tuohon napatyrä. Sori, mun on pakko keskeyttää. Mä käyn nopea tuossa alhaalla. Mä tuun ihan just back. Joo, ei mitään. No, jees. Siis tauduin siihen napatyräleikkaukseen ja 6 kuukautta se jonotusaika maksimissaan. Ja silloin kun mä ilmoittauduin siihen, niin mulla oli tasa just 6 kuukautta sinne kisoihin aikaa. Ja mä ajattelin, että näkki napsahtaa ja mä kerkeen hoitaa sen pois alta niin kuin silleen, että mä kerkeen tehdä tätä välidiettiä siinä, sitten mä kerkeen käydä leikkauksessa, mä kerkeen toipua siitä, sitten mä kerkeen niin kuin tekee prepin ihan hyvin. Mutta mä oon edelleenkin leikkaamatta, joten ei ollut sitten mitään järkeä lähteä tekemään kisapreppiä ja sitten käydä leikkauksessa, koska sä oot katkaissut se koko homma niin ilkeästi, että lopetin niin kuin sitten haaveilemisen siitä kisasta. Mutta ihan huvikseni otin tuossa vähän vettä pois ja katsoin, että minkälainen se kondis olisi ollut. Niin se oli omasta mielestä ihan jees. Ja niin kuin, no, vaikeahan aina verrata painoja silleen 1:1. Mulla oli lavapaino 96,7. Ja nyt kun otin niin kuin vedet pois, niin mulla oli 101. Ja mä olin suurin piirtein ihan saman näköinen kuin kisoissa. Mutta ensi vuonna. Joo. Onko sulla, kun sä aikoinaan me kauan sitten pidettiin joku podcast, niin silloin sulla oli tullut Roinasta sitä eturauhasvaivaa. Tai en tiedä, oliko se Roina tuoma tai muuten iä, sehän voi tulla kieltä tässä muullekin. On testosteroidin. Lääkärit sanoo, että testosteroidin tuottamaa on tulosta. Mutta kun luoja yksi tietää, mutta joo, kysy vaan. Niin, onko se kunnossa? Mikä sen tilanne on? Kun sä, vähän niin kuin Mä joudun syömään lääkkeitä se koko loppuelämän. Okei, millaisia lääkkeitä? Joo. Mä en yhtään tiedä näistä. Siis en mä käynyt oikeastaan tiedä, miten se lääke niin kuin toimii, mutta siis sehän niin kuin, mä uskoin, ainakin se auttaa siihen, että ei tarvitse juosta kusella koko ajan. Eli se vie sen, niin kuin sen tunteen niin kuin pois. Mutta en mä tiedä, mitä se lääke toimii, mutta kun eturauhasen liikakasvu on olemassa, ja sitten on eturauhasen niin kuin liikakasvu, mikä sitten taas on niin kuin pahalaitusta, eli syöpää. Sitä joudutaan seulaa sitten joka vuosi, ettei se muutu sellaiseksi. Yeah. Mutta se on asia, minkä kanssa mä tuun elämään niin kuin tästä eteenpäin niin kuin loppuelämäni. Yeah.
ja siihen se ei niinku se ei parane, se ei huonone, mutta se reagoi lääkkeiden niin kuin määriin. Tai niin kuin silloin, kun lääkkeet on stabiilina, oli ne sitten mitä tahansa, niin se pysyy stabiilina. Mutta silloin, kun muutetaan doseja, niin kuin annoksia, niin silloin sekin reagoi. Okay. Ja aina niin kuin negatiivisessa mielessä. Okei. Okay. Onko sulla muuten, jos nyt valistetaan vähän ihmisiä niin kuin Roinasta, onko sulla muuten semmoisia niin kuin terveysongelmia, muuta kuin toi Eetu Rahvanen. Niin kuin, tietenkin meillä on kielipäärä, tai siis testosteronin vajaa toiminta varmaan kaikilla kehorakentajilla näin, mutta onko jotain muuta semmoista niin kuin terveydellistä vaivaa tullut? Eli siis mulle joo, jos voidaan kutsua silleen niin kuin mekaaniseksi vaivaksi, että olisi jotain munuaisten vajaa toimintaa tai maksassa jotain ongelmia tai jotain niin kuin perusteellista sellaista. Sellaisia mulla ei ole, mutta se pitkäaikainen verenpaine korkealla oleminen plus se maksiminostojen paineistaminen ja maksimikuormien käyttäminen on aiheuttanut, niin kuin, ne yhdessä on aiheuttanut mulle aortan niin kuin laajentuman, mitä joudutaan kontrata sitten joka ikinen vuosi. Okay. Eli se on se, mistä niin kuin veri tulee, lähtee sydämestä, siinä on sellainen pieni mutka, se tulee ylöspäin. Se mutka on se mulla se, niin kuin se ongelmatilanne. Ja se muistaakseni normaali ihmisellä 38 milliä sen mutkan halkasi ja niin kuin, noin. Ja mulla se on 55 milliä. Aika paljon kuulostaa. Kuulostaa aika paljon isommalle. Joo, se on aika, niin kuin aika paljon isompi, joo. Ja sitten kun se menee, muistaakseni 62 tai 63 milliä on sellainen raja, että sitten lähdetään lanssilla vetää toi rintakehä auki ja sitten se sukitetaan niin kuin viemäretkin. Mutta tämäkin on vähän tiedätkö, sellainen asia, mikä mä en ole ikinä niin kuin, puhunut mistään terveysasioista mun vanhempien kanssa. Mä en ole ollut hirveästi tietoinen mun sukurasitteista tai mitään sen sellaisesta. Niin kuin. Mutta tämä, no nyt kun se on tullut niin kuin ilmi, se tuli vuonna 2016, vähän niin kuin sivulöydöksenä, niin sen jälkeen mä sitten sainkin kuulla vanhemmilta, että me ollaan ihan alttiita tuohon okay. Sydänongelmiin. Ja sitten tosiaan niin sydänlihaksen paksuuntuma, sehän nyt on vissiin sitten vähän melkein kaikilla vähän kovempaa roinailla. No mä kun noi steroidit, niin se on vähän niin kuin, että mihin alttiutta sulla on. Jos sulla on akne-alttiutta, sitä tulee. Jos sulla on tuommoista alttiutta, se tulee. Meillä suvussa, mä en nyt tiedä, onko tämä varsinainen alttius, mutta toiselta puolelta meidän sukuun, niin aika iso osa on kuollut jo nuorena viinaan, maksakirroosiin. Et voi olla, että siinä on sit niin kuin vähän heikkoa maksaa, ja mulla on ala-arvot, niin ei ne alle 80 ole laskenut ikinä enää sen jälkeen, kun mä aloitin. Että ei se nyt ole vielä mikään paha. Sehän oli ennen se viitearvo 80, mutta ei se niin sen 40 enää kyllä ole. Itse mä en tiedä paljon mulla oli viimeksi nyt, kun mä kävin tässä kuukausien jälkeen ottamassa, mutta koko ton uran ajan kyllä ne oli jossain 80-110 vähintään. Niin kuin, että se oli ainut semmoinen niin kuin tavallaan yli viitearvo, mutta siihen nyt ei tarvinnut reagoida, kun bilirubiinin arvo oli ok ja ties tavallaan, että tuo nyt on ihan ok, että sit, kun se on niin kuin reippaasti yli 200, niin sit se alkaa olla enemmänkin ongelma, mutta... Oli sulla sukurasitteita tai ei, että sekin se tapa roinata, mitä itselläkin oli, että jos sä niin kuin oikeasti vedät sitä kasvua kautta IGF-ää kaksin käsin, niin se on, et sä voi välttyä siltä, että sun sydänlihas paksunee, se on vaan niin kuin se vaan menee näin. Kyllä se tarttuu siihen. Ja urheilijan sydän muutenkin, jos olet vaikka maratonari ja sun muuta, niin kyllähän sekin sydänlihas kasvaa siinä, mutta mä en ole niin tieteellinen, tiedä noista
kaikessa sydän vaivoissa. Taitaa olla se IGF-1, mikä tuohon niin kuin sileeseen lihaskudokseen ottaa kaikista parhaiten kiinni. Joo. Mutta hölmönä kommenttina tähän voi aina todeta, että syntymän jälkeen pitkä ajanjakso, sitä kutsutaan elämäksi, ja sitten me jokainen kuollaan. Se on ihan meistä kiinni, mitä se pitkä ajanjakso pitää sisällään ja kuinka pitkä se on. Itse en omista hölmöilystäni kuitenkaan ole liian katuvainen millään tavalla. Olen saavuttanut sen, minkä uskon, että pystyy saavuttamaan, ja olen tosi onnellinen monesta eri asioista, mitä siihen elämään kuului. Ja siellä varmaan moni ravistelee päätänsä, että hölmöjä hommaa. Niinhän se olikin, mutta se kuuluu nuoruuteen. Hölmöt asiat, ne kuuluu nuoruuteen. Nyt ollaan vähän vanhempia ja tehdään uusia asioita. Niin no, onhan se nyt hölmö. Kyllä mä pidän, siis tyhmä valintahan se on, mutta niin kuin aika harvalla ihmisellä on tämmöistä intohimoa johonkin asiaan. Ne ei voi ymmärtää, mitä se on, että sä teet jotain asiaa vittu 15 vuotta täyspäiväisesti täyden sydämellä ja rakennat omaa juttu. Niin kuin, että moni ihminen edes voi samaistua siihen asiaan. Niin se on niin iso ja merkittävä asia, että sit saa niin paljon elämän iloa, että sitä on valmis sen takia jopa riskeraamaan niin kuin itse näen sen tälleen. Ja mä itse nyt tein tuota hommaa 10 vuotta on offina ja nyt vähän niin kuin jäi pois. Ja vähän niin kuin, että mä aina sanon siellä, että roinaaminen on vähän sama asia kuin sä olisit kasinolla. Sä vähän sun uhkapelaa, missä sä voit voittaa isosti tai sä voit hävitä kaiken. Mä pelasin 10 vuotta, mä jäin ihan vitusti voitolle. Ja sit mä kävelin kasinot pois. Se oli sillä tavalla, kun ajattelen sen, että tämä oli fiksu valinta. Jos mä jäisin toiset 10 vuotta pelaamaan, sit vois hävitä ihan vitusti. Ja nyt voin sanoa, että kyllä nyt uhkapelaajana, niin vittu kun kutkuttaisi joka ikinen päivä pelaa lisää. Mut se on vähän niin, me nähdään se näin, mutta kun elämähän on, niin kun, elämä on hetkiä. Jokainen hetki, mitä sä niin kun, koet elämässäsi, niin sä voit tehdä niistä arvokkaan. Ihan vaan sen, että sä vaalit sitä jostain syystä. Ne hetket, mitä sä olet saavuttanut, kun sä olet boostannut itseäsi ja päässyt sinne sun maaleihin, ne on sun päässä saanut sellaisen erinäisen vaikutuksen, ja ne on sulle sellaisia hyviä hetkiä, niitä riskeistä huolimatta saatuja voittoja, mitä sä sanoit, että siellä kasinolla on niin näin. Mutta mä ymmärrän myöskin sellaisia ihmisiä, ketkä ei käy siellä kasinolla. Niin ne voi olla tosi intohimoisia vaikka postimerkin keräilijöitä, ja ne saa jonkun... Gei! Mitä tahansa onkaan. Niin mä luulen, että meissä kaikissa ihmisissä on se ihan sama intohimo ja ihan samanlainen sellainen riskien ottaja, mutta se skaala ja se niin kuin, missä mekin arvostellaan se, kuinka iso se riski on. Joku voi ajatella, että mä laitan 1000 euroa postimerkkiin, että se on iso riskisijoitus, mutta ehkä se kantaa hedelmä jossain vaiheessa. Se on sille sen, ai fuck, vittu mä tein sitä. Kun meillä se on se, että me laitetaan 800 milliä treeniä viikossa 12 viikkoa ja katsotaan, ollaanko me hengissä vielä sen jälkeen. No mutta any case. Eikä me niin paljon laiteta oikeasti. No mutta hetket on ne on. Kaikki hetket on kaikille voi olla arvokkaita. Se on vaan ihan meidän korvien välistä kiinni jokaisen yksilön, kuinka paljon me niitä arvostetaan. Tuli tuosta urheilusta ylipäänsä niin kuin mieleen, että aika moni laji, niin kuin, että jos ei nyt niin kuin kehonrakennusta lasketa, mietitään montaa eri lajia, mietitään joku moottoriurheilu sun muu. Mietitään esimerkiksi sellaista, jotka ajaa jollain prätkillä kilpaa ja tälleen näin, niin kuinka vaarallista sekin on niin kuin oikeasti, kun sitä tekee ammatikseen. Ne riskeeraa joka vitun ikinen kilpailu oman henkensä. Niin kuin oikeasti kuinka moni urheilija on valmis antamaan itsestään kaikkensa
kaikki, mietitään kaikki balettitanssit sun muut, nilkat käy kovilla koko aika. Kamppailu-urheilu. Nimenomaan kaikki, että kuinka paljon niinku oikeasti jengi on valmis niinku antaa itsestään. Että niinku, et mua niinku jollain tavalla, tietyllä tavalla vituttaa, niinku, että aina niinku jotenkin kehonrakennuksesta aina puhutaan silleen, että se on niin semmoinen läji ja tälle. Oikeasti, mä oon nyt niinku, esimerkiksi mä oon kattonut jotain tällaista kilpaa, tosi paljon viime aikana tehty, se on tosi todenperäisiä tällaisia niinku, moottoripyörärataa jo niinku, ohjelmia ja tälleen. Kuinka vitun oikeasti, kuinka paljon ne riskeeraa henkeä esimerkiksi siinä. Siinä sä ajat niin kuin oikeasti talla niin kuin pohjassa ja kaikki ne mukkat ja kaikki. Voi yksi, kaksi vaan käydä niin, että jotain tapahtuu koneessa ja sä lennät ja se oli sitten siinä. No, tämähän on vain ainoastaan sitä, kuinka ihmisten on helpompi hyväksyä se, että joku riskeeraa henkensä jossain vauhdikkaassa kilpaurheilussa, kuin se, että joku, täällä on niin huono, niin kuin, huono sana, koko tämä lääkitys. Se on huijarimielessä tehtyä asiaa. Sen takia monen ihmisen on vaikea ymmärtää, että minkä takia sä huijarimielessä yrität myrkyttää itseäsi. Ja ne ei anna sille siunausta, mutta sille, että joku Mikkola vetää rallia tuolla ja pyöräyttää auton ympäri ja kuolee ja siitä tulee legenda. Niin se on sitten ok. Tiedätkö, mikä juttu tämä on? Mä oon tätä mieltä. Siis A, meissä kehorakenteissa se hormoni ja se dopi, se näkyy ulkopuolisesti. Se ei näy muissa lajeissa, vaikka niissäkin jotain yleensä vedetään. Ja miksi kehorakennukseen tulee se paska imago? No se voi olla monta syytä, mutta miksi jengi on tälleen sille kehorakentajille? On se, että mikä tekee miehestä miehen? Testosteroni. Mitä meillä on 10 kertaa enemmän kuin normaalilla? Testosteronia. Me näytämme 10 kertaa miehekkäämmille, koska mies, miltä mies näyttää? Mies näyttää lihaksikkaalta ja alfalta. No me näytetään siltä. Kattokaa nyt tuota vitu Tuomo esimerkiksi. Niin mä ymmärrän sen, että ihminen tuntee alemuskompleksia. Siellä on tuollaiset lihakset, siellä on enemmän testoa kuin mulla, se on miehekkäämpi, se on pakko olla homo, siellä on pieni pippeli, jotain. Mutta ihmiset, rakkaat ihmiset, kuunnelkaa. No lihaksille ei melkein ete vittuakaan oikeassa elämässä. Sillain. Ne on aika kosmettiset. Joo, okei, asia, mitä mä voin tehdä, mä voin ottaa mun muijan tähän ja mä voin panna sitä mun käsillä, tiedätkö? Mä voin kantaa mun muijan nussista käsillä, mä voin saan vittu kurkkupurkit auki ja mä saan tämmöisiä pieniä juttuja. Mun ne lihakset on ihan vitu monessa asiassa tiellä. Me mennään vittu lentokoneeseen, bussiin, mihin ikinä, sä et mahu mihinkään, vaatteet ei mahu päälle, sä kävelet, Tuomo lähtee tuosta reippaalle jotain, niin sä aika nopeasti väsähtää nopeammin kuin normaali ihminen. Silloin Tuomolla hinkkaa vittu reidet yhteen, koko ajan se on laittaa vittu jotain bepantteniä sisäreisiä koko ajan. No lihaksilla on kanssa paljon huono juttu, että älkää ottako niinku alemuskompleksia, olkaa okay, iloisia. Mutta tämä kaikki tietysti tietyllä tavalla, kaikki ihmiset ei ole samanlaisia, mutta kun meitä on täällä siis miljoonia kuinka tahansa, ja jollain tavalla useammat meistä haluaa olla hieman erilaisia kuin muut. Ja se, kun me ollaan tälleen kosmeettisesti oikeasti niin kuin, miten sanotaan, visuaalisesti erilaisia kuin muut, me herätetään huomiota. Me herätetään huomiota sillä tavalla, että me erotutaan massasta, ja me erotutaan massasta just sillä tavalla, että me olemme lihaksikkaampia kuin muut ihmiset. Ja se tosiaan se herättää joko kunnioitusta tai sitten sellaista negatiivista kateutta. Se herättää kunnioitusta niissä ihmisissä, jotka on sujut itsensä kanssa, jotka ei tunne, mutta ne, joilla on oma kuva, on pitkin vittua, ja ne tuntee kaiken uhkan, mä oon tämmönen lihaksikas ihminen, niin niiltä tulee sitten yleensä kaikilla meillä on aika, että me ollaan epävarmoja itsestään. Kyllä, kyllä. Sen sellaista, mutta se mulla on se fiilis joka kerta, kun mä otan housut pois jalasta. Mä ehkä enemmän uskon, että se on ihmistyypistä kiinni. Eli se, ketä ehkä kunnioittaa niitä lihaksia tai katsoo, niin se näkee sen duunin. Se näkee sen tyypin, mitä sen takana on. Mutta se, ketä niin kuin tavallaan näkee vaan ne lihakset ja näkee, että vitsi, toi on iso ja toi yrittää vaan niin kuin näyttää itseänsä. Mun vetänyt, vaikka se on XL T-paita päällä, niin sehän se kaveri ajattelee, että vittu, se on vetänyt S:n T-paidan päällä, jotta se lihakset näkyy, niin sille tulee just nimenomaan se sellainen alemmuuskompleksi siitä asiasta. Mm.
Mun on pakko kysyä teiltä, onko teillä ikinä käynyt tällaista? Mulla on viime aikoina ihan vitusti tapahtunut sitä, että mä niin kuin oikeasti alkaa ahdistamaan, ihan suoraan sanottuna, niin kuin tänään mä olin uimahallissa, niin kun, tiedätkö, siellä on sellaisia perusperäkylän perttejä, vittu sellaisia, jotka on oikeasti syönyt sen, joka vittu ikinen kuukausi syö sen saatana monta pullava pitkoa tyyliin, just sen näköisiä kavereita siellä kirjaimellisesti, ja sellaisia, että ne ei ole vittu ikinä nähnyt varmaan elässään kehonrakentaja. Sitten kun mä menen sinne, ensinnäkin kaikki lapset töllöttää mua. Vittu, mä ahdistun ihansti. Sun täytyy oikeasti muistaa, että sä oot freak. Niin, siis me ollaan freakkejä. Et se on millään tavalla normaali. Eli kun sä, jos sä vittu meet sirkukseen, missä on freakki show, niin vittu, kun sä et ole ikinä nähnyt sellaista, niin totta kai sä katsot, mitkä vittu toi on. Niillä on ihan sama fiilis. Niin. Joo, ihan niin kuin kummissaan, että mikä vittu, sillä on kaksi jalkaa, kaksi kättä ja päässä, on kyllä ihminen, mutta mikä helvetti toi on. Sama fiilis mulla tulee, kun mä menen katsomaan Elokapina jengiä, katsoisin, mitä vittua nämä on, nämä tyypit, nämä on Afriikkeja, nämä täällä. Se täytyy sillä tavalla myös ymmärtää, että nehän näkee jotain eriskummallista. Ja silloin, kun ihminen näkee jotain eriskummallista, niin kyllähän se tuijottaa tai kysyy tai jopa vittu osoittaa. Ei, mutta kun tiedät, se olisi silleen makeet, että ne, jotka tuijottaa, niin tulisi niin kuin, tosi paljon on tavannut sit sellaisia, jotka tuijottaa, ja sitten tulee rohkeasti kysyä. Mutta kun tänään oli oikeasti ensimmäistä kertaa silleen, että niin kuin, tuijotti vaan, sitten mä vaan sanoin niin kuin, Mimmille, että oikeasti, että kun me oltiin hänen tyttärensä kaasin uimahallissa, mä sanoin, että oikeasti meikäläisen täytyy kohta mennä tästä saunaa tai jotain. En pysty olla tässä, kun miljoona silmää katsoo kaikki tälleen samaan aikaan, kun mä olisin niin kuin joku uusi kala jossain akvaariossa, että silleen kaikki katsoo silleen, kuka toi on? Mitäköhän se miettii? Sitten vaan vedät sen vapari siihen, tiedätkö? No mulla oli hyvä, kun mulla tuli sitten kaksi poikaa. Yksi poika, vapariin siinä. Yksi poika teki sieltä altaasta tälleen. Teki tälleen näin mulla. Sitten mä olin silleen, että näytit. No oli kaikki kavereiden kanssa. Sitten kun mä menin saunatilaan, niin sitten se oli kaksi poikaa, ne katsoi mua pitkään, sanoi 10-vuotiaat jantterit. Sitten mä menin saunaan, ne mietti, että tuleeko ne sinne. Sitten ne rohkaista tulee. Sitten mä olin silleen niin, että mä en halua olla niin kuin mitenkään tuppisuuna tässä näin. Niin kysyin, että ne alkoi puhua jotain. Sitten mä sanoin, että haluaisitko mä heitä vähän löylyä? Sanoin, joo. Sitten mä heitin löylyä. Sitten mä olin juttelemaan niiden kanssa. Vitsi, juttelin mun kanssa ihan fiilingissä. Alkoi kertoa 10-vuotias jätkä, joka oli jossain 140 asteen puusaunassa. Niin kuin, kovissa löylyissä silleen, ja se on ihan sikahauskaa jutella niitten kanssa. Ja mulla kävi just, kun puhuttiin just tosta, että jos tuntee olonsa yksinäisesti, mulla on ainakin se, että jos mä meen johonkin tilaan, ja mä oon siinä pitkään, niin mulla tulee vähän sellainen awkward olo, se, että mä mietin mielessä monta kertaa silleen, että mitäköhän mä sanoisin tuolla, mitäköhän mä kysyisin tuolla, en mä kehtaa kysyä. Nytkin kun mä menin, niin se oli yksi tyyppi siinä, ja olin silleen, että en mä voi tästä tuppisuun olla. No pakko keksiä joku saunan keskustelu. Sitten mä olin, että onko toi viereinen sauna muuten, onko se oikeasti viileämpi kuin tää? Tai niin kuin, että onko tuolla oikeasti, niin kuin, että tuolla ei ole niin kuuma. Sitten mä loin siitä keskustelua. Mä aloin juttelin siellä melkein koko ajan, onko tässä saunassa. Mulla ei ollut ollenkaan yksi näistä. Mä oon yliajattelija. Tuomo menee saunaan ja se alkaa kertoa vaan tarinaa jollekin ihmiselle. Se ihminen lähtee seuraava tulee, niin Tuomo tarina vaan jatkuu siinä. Ihmiset vaihtuu ja tarina vaan jatkuu. Tuomo heittää löylyä sen ja jengi sen, toi ihan pihalla toi äijä vittu. Hei, mulla on kysymys teille. Tai mulla on yksi aihekin tähän loppuun vielä, mutta kysymys teille. Onko te, tietääks te sellaisen tunteen? Kun teillä on joku juttu niin kuin jostain ihmisestä, koska mulla on tämmöinen tilanne just päällä, että mulla on huomenna vähän niin treffit yhden ihmisen kanssa. Siis mä vähän niin kuin, vähän sillä niin kuin, että tässä haisee joku. Tiedätkö? Vähän sillä niin kuin, että tässä on jotain muutakin. Tiedätkö? Sä jotenkin niin kuin haistat, se ihminen kysyy, pyytää sut jotain, mutta sä tiedät, että toi ei ole se, mitä se kysyy, vaan toi on vaan niin kuin oven avaus sille, mitä se haluaa. Ja se yleensä on aina positiivista. Taisi keskeyttää. Joo.
ja ylimäättävä. Aatteleks mä yli? No siis, minkä takia sä ruvet kelaa asiaa, mikä ei ole tapahtunut? Odota. Kyllä se sanoo, jos se on jotain vailla. Miksi? No koska mä menen tähän palaveriin ilman kättä pidempään jotain, tiedätkö? Sillä, mä laitan sen joku nyrkkirautaan tai jonkun sille ihan varmuuden vuoksi, vaan tiedätkö? Niin, no, mutta jos jostain sellaisesta asiasta, mä kelaan. Ei tässä voi olla mitään sellaista, mutta tässä on vähän semmoinen, että no, yksi naapuri kysyi, että hei, lähdetäänkö tuon ratsastelemaan vähän kahdestaan sunnuntaina, tiedätkö? Sitten mä en ikinä sen kanssa oikein mitenkään silleen tekemisissä ollut. Ja sitten mä sanoin, no voi mä lähteä. Lähdetään sunnuntai aamulla, me mennään tuolta pitkältä tonne noin. Sitten okei, kyllä mä voin lähteä ratsastaa sun kanssa. Mutta kyllä mä jotenkin, että miksi sä yhtäkkiä halus? Miksi sä yhtäkkiä? Tässä on jotain muuta. Mun täytyy tässä sanoa, kun sä oot kumminkin. Mä en itse silleen tietyllä tavalla ylikelaamiseksi sitä ajattele, koska mä en tiedä, miten Allani ajattelee tai niin kuin intuitiosta on mieltä, mutta kyllä niin kuin, jos oma niin kuin järjen äänelle tulee jollain tavalla sellaisia niin kuin varoitussignaaleja, niin kyllä ehkä silleen varojen kannattaa mennä, mutta ei kannata silleen alkaa liikaa, niin kuin, just niin kuin Allanikin sanoi, että ei kannata liikaa alkaa kelailemaan sitä, mutta silleen semmoisella niin kuin varoituksen ajatuksella menee kumminkin, että on vähän silleen niin, että tsekkaa siinä ja katsoo niitä signaaleja, että johtaaks, kuulostelee vähän silleen ja katsoo, että kalasteleeko tämä jotain ja tälleen. Säkin oot kumminkin fiksu äijä, niin kyllä sä huomaat sen heti niin kuin aivan varmasti. Siis sun intuitio antoi sulle red flagin, eli joku sun ajatuksessa kertoo, että hetkinen, tällä kaverilla on jotain muutakin mielessä, tai että tähän ei kannattaisi suostua. Eikö niin? Jotain. Mä en tiedä, yrittääkö se ehdottaa mulle bisnestä tai jotain, mutta se vaan jotenkin, että toi ei ole nyt se, tiedätkö? No, mä selitän. Kun sä saat sen red flagin, sehän tulee intuitioon, se tulee sun peloista, se tulee sun ajatuksesta, tulee jostain, mikä tahansa ajatus, mikä pyöräyttää tai niin kuin joku kolkuttaa Suomeen, hei, tämä ei ole hyvä idea. Sama voi olla vaikka mimmien kanssa. Tiedätkö, kun sä juttelet joku mimmin kanssa ja sitten joku ihan juttu ja sitten on red flag, okei, vittu tämä joka. Niin eikö sä silloinkin sä nostat kädet pystyä? Fuck. En mä halua. Miksi sä lähdet sinne messiin, jos sulla lyö red flag päälle? Ja sä ajattelet, että siellä on jotain sellaista, mikä sua pelottaa, tai se, mitä sä joudut reagoimaan, tai jotain. Niin miksi sä lähdet? Miksi sä miellytät sitä ihmistä millään tavalla? Toi on totta. Tota vähän samaa mä ajattelin kanssa, että kannattaako, jos sun sanoo jo, niin kuin, niin, että jos sun sanoo jo oikeasti, koska intuitio voi olla. Mullakin on tapahtunut, että intuitio on ollut joskus väärässä, mutta jos se tulee tosi voimakkaana, oikeasti se tunne, niin se harvemmin on silloin väärässä, niin silloin ehkä kannattaa antaa olla. Ainut syy, minkä takia mä tässä vähän niin kuin, mä oon, no kelatkaa tämä skenaario, te menette autiolla saarelle, te olette vähän sillä lailla, että pitää kierrellä vähän ympäri, katsoa mitä täältä löytyy. Mä oon täällä oikeasti aika niin kuin landella, ihan niin kuin tässä kutsissa. Mä en oikein tunne jengiä tai ketään. Vähän naapureita, näitä, joista on tullut tosi hyvin viboja, joista tiedät, okei, toi on Roisto, toi ei hyvä, toi on hyvä tyyppi, noita me autetaan, noi vähävaraisia, noita me autetaan. Mä vähän niin kuin haistelen, mä haluan tietää mun ympäristön, koska niin kuin Allan sanoi, että se tulee sanomaan sen jossain vaiheessa, me ratsastetaan tonne jonnekin ja jossain vaiheessa avaa suunsa ja siinä mä tiedän, mikä homman nimi on, mitä se haluu. Mä tiedän, että ei se mulle ainakaan pärjää fyysisesti tai mitään, niin se mä tunnen olleni kyllä turvalliseksi, niin kuin, että niin kuin, ei siinä mitään, eikä se olisi niin kuin idiotismin huipentuma, jos se yrittäisi niin kuin puukottaa mua selkää niin kuin tuommoisessa tilanteessa, niin kuin ehkä kirjaimellisesti, vaan niin kuin, mutta... Mutta se pelkäät jotain kuitenkin. Mulla on vähän niin kuin, kun mä vaan tiedän, kun mä vaan siinä, että
intuutio sanoi, että tässä on jotain muutakin. Ja nyt en mä tiedä, onko mä jännittynyt, onko mä innoissani, onko mä peloissani, vaan silleen vähän niin kuin, että no, mikähän pommi täältä nyt seuraavaksi ilmenee, mutta mä haluan saada tietoa, mikä se on. Saa vähän uudella, niin siis silleen niin ei tarvi mennä yksityiskohtiin, mutta mikä siellä on semmoinen, mitä sä niin kuin pelkäät? Meinaat, että se voisi satuttaa tai varastaa tai tehdä jotain semmoista niin kuin roistomaista? Timpalle laittaa kilo kokaiiniin perseeseen ja Suomeen. Ja sitten jos se kieltäytyy, niin siitä tulee seuraamuksia. No tässä on ollut, tässä kadulla on ollut kaiken näköistä tapahtumaa, sanotaanko näin. Tässä nyt tuosta kiloista kun puhutaan, niin saattoi olla, että ehkä yksi kilopaketti saattoi olla tuossa meidän kadullakin yksi päivä, tiedätkö, että tuossa on ollut vähän kilokauppoja ollut liikkeellä sun muuta. Mutta no kun mä haluan tietää, mikä tämä homma, niin kuin, noi on tosi läheisin naapuri, tai läheisin, mutta se on tuossa naapurilla, mä vedän sen ohi joka päivä monta kertaa. Mä haluan tietää, mikä tämä homman nimi on. Että pitääkö mun alkaa katsoa, koko ajan olan taakse. Tämän poika joutui just linnaan ryöstöistä, huumekaupoista. Kerro, sä oot ollut siellä kotona silleen, että meillä asuu tuossa toi Brasilian mafian toi isompi kaveri, pitäisiköhän mun tutustua siihen vähän paremmin, että jos sen kanssa saisi vähän rulla. Ja poika kyllä joutui tuossa linnaan just vähän aikaa sitten, mutta väliäkästä. Okay. Tosiaan on tollainen kaifari. Ja ei se, ole, ei se, ei, se mun mielestä tämä ei ole rikollinen tämä tyyppi, mutta jotenkin omena ei kauasta puusta pudoaa, ja sieltä tippuu jo mätää omeni tuosta puusta, niin miltähän tuo puu sitten, niin kuin, vähän niin kuin, että mä haluan tietää vähän enemmän vaan, ja mä luulen, että se tulee selville nyt niin kuin sunnuntai tai huomenna, kun mä menen, ja mä en Lusiferin kanssa ratsasta. Itse saatana. Sitten, eikö teet ole lisää tuskaa? Tätä mä pelkään, tämä oli ehkä se mun niin pelko siinä, että sitten sä tiedät, että tuota tyyppiä sietää varoa, tai että se ehdotti mulle jotain ja mä en suostunut siihen, mitäköhän se ajattelee siitä, mitäköhän se kaveri ajattelee siitä. Edelleen, miksi edes lähdit leikkiin mukaan? Niin, tuossa kyllä niin kuin Allani puhuu totta, koska sitten se, että jos se onkin oikeasti joku ongelma tapaa, niin sä oot seuraavana päivänä tilaamassa tämän panssarivaunun siihen pihalle. Muistatko, sä et oikeasti himassa, sä et oo niin kuin sellaisessa, sori, että mä sanon niin kuin hassusti, että sä et oo himassa, mutta siis sä et ole, niin kuin, jos mä katson täältä, kulttuurista sinne, missä sä nyt olet. Musta tuntuu, että kaikki on siellä mahdollista, niin kuin rahaa vastaan, en tiedä, mutta tällainen käsitys on. Aika lailla. Niin, sä et ole niin kuin turvassa, sä et ole turvassa. Niin, mä en ainakaan asettaisi itseäni mihinkään sellaiseen tilanteeseen, edes oletuksellisesti sellaiseen tilanteeseen, mistä voisi tulla jotain jo kusiset paikat. Ihan vaan niinku pelottaa. Niin. En mä jotenkin halua uskoa, että kun, mutta siis se, mitä sä sanoit, että sä et pääse pakoon, mutta se on tuossa naapurissa, se on niinku, mä vähän niinku. Niin, tähän asti se on pelkkä naapuri. Tonko ratsastusreissun jälkeen se on naapuri, joka ehdotti sulle sitä ja sä vastasit sille näin. Se tilanne tulee muuttumaan, jos se. Mutta arvaa mikä alla, niin meissä ADHD-ihmisissä on se ongelma, kun me kaivataan aina sitä vitun jännitystä. Niin kun ei mulla olisi parikaveri, kuka olisi tullut tapella mun kanssa? Ehkä se on oikeasti, mä en tiedä jos mitä on ADHD. Kiinni, niin helpompiakin tapoja löytyy, trust me. mä tiedän, fiilaan. Kyllä niin kuin Timo täysin, koska se on niin kuin, meillä on jotenkin semmoinen niin kuin, tarve yleensä just, että
hakea. Jos elämästä puuttuu jossain kohtaa sellainen pieni jännitys, se pitää hakea jollain tavalla jostain asiasta. Ja mä en tiedä, miten Timolla on, mutta mulla on usein ollut noin. Mä ehkä tässä on vaan silleen, että miksi, niin no aluksi mä että joo, kuulostaa hauska, juteltiin niitä näitä tuolle, mennään vaan. Mutta sitten jäi niinku, mä mietin, että hetkon, että miksi? Sitten se alkoi niinku haisee, se mulla tuli se intuutio. Ja nyt tavallaan tämä on eka kerta, kun mä oon sen kanssa jossain puhumassa, niin mä saan tietää sitä enemmän. Ja miksi? No, mä oon mies ja mulla on oma pieni lauma, oma pieni perhe, missä on eläimiä ja toinen ihminen. Ja mä tunnen miehenä maskuliinista velvollisuutta pitää kaiken turvassa, mun oman aitauksen, tää on mun alue, tänne ei vittu, tässä mä pidän huolta, tiedätkö, ja sä oot mun aidan ulkopuolella, niin mä haluan vähän tietää, ketä jengiä noin on, pitääkö mun niinku kouluttaa koirat puske kiinni vai mitä, mikä tää homman nimi on, tiedätkö. Mä vähän niinku haluan tietää, että okei, että mitä täällä pyörii, kuka kukin on. Ja onko tämä turvallinen paikka olla, että jos tämä alkaa vituttaa, että tuossa joudut olla ihan täys mätäpaisen naapuri TMS, että no pitääkö minun jossain vaiheessa vaan myydä tämä farmi ja ostaa toinen farmi, josta missä ei ole naapureita TMS. Tämä vähän niin kuin asut tuollaisella Badlandsillä, missä on niin kuin jokaisen omat reviirit ja jokaisella niin kuin mutta tiedätkö, mikä tässä on hyvä puoli tässä paikassa, on se, että täällä on samallakin kuin Texasissa, eli omalla maalla sä saat ampua. Ja siis, että jos tulee tunkeen, niin sun maalaisessa vähän niin kuin voit vaan silleen, no niin, se on siinä. Että siinä mielessä toisen maalle ei ikinä tulla. Tai jos tuut, niin sit kannattaa olla varulla. Että se on Allani seuraavan kerran, kun me ollaan Timo jossain tällaisessa podcastissa vieraana, niin vittu se asuu sellaisessa saatanan palatsitemppelissä, vittu, ja sit silloin kullat kimaltaa kaulassa ja se on puku päällä silleen, no tervetuloa tähän Timon taas tähän podcastiin. Hirveä tärinäpää, kukaan kyllä. Tuossa on tuossa mennä pari pakettia viime viikolla. On helpompi pitää siitä omasta laumasta ja siitä niistä omista rajoista. Pitää huolta helpommin silloin, kun ei kurki sinne rajan toiselle puolelle. Pysyy vaan niissä omien rajojen sisäpuolella ja that's it. Niin, jos siellä jotain tyhmyksiä, tai en mä niinku usko, että tyhmyksiä, mutta jos sieltä tulee jotain, mistä nyt mä vaan sanon, että tämä on mun homma, että en mä kuulu noihin, että pidätte omasta jutusta, niin tämä ei kuulu mulle. Että mut katsotaan vähän, miten tässä nyt tapahtuu selviä seuraavassa sillä jaksossa. Sillä on joku matkustaja. Eikö sä tippunut tänään joku matkustaja lentokone alas? Jep. No siitä me puhuttiinkin tuossa, kun puhutte siitä, että kehonrakennus tappaa ja moottoriurheilu, no sä voit hyppää lentokoneessa ja box. Yksi ihminen myöhästyy lennolta. Kela kuinka onnenkas. Kaikki muut kuoli. Niin. On jokin tarkoitus tästä eteenpäin. Kyllä. Se on aika rankan näköinen se lentokone, vaan se ei tippunut, se ei syöksynyt näin. Vaan se vaan tippui tälleen. Mä näin videon siitä tuosta Ilta-Sanomien sivulta. Se vähän niin kuin leijaili alas. Joo. Helvetti. Jos moottorit sammuta, niin kyllä ne pitäisi niin pystytään hätälasku. Mutta se oli vaan silleen, että niin kuin se on joku vangekenttä olisi vaikuttanut. Eihän me heti mieleen. Niin. Paljon kuoli mitään. Anteeksi? 61 ihmistä kuoli. Vai olisiko ollut 63, jos mun mielestä 61 oli, niin kuin, olisiko ollut matkustajaa plus varmaan crew. Voi olla, että oli enemmänkin ihmisiä siis sitten. Mutta aika rankkaa. No, otetaanko tähän loppuun vielä, mitä mieltä te olette nyt tuosta olympiajutusta, kun siellä on miehekkäitä naisia? Ja mä katsoin sen sun postauksen. Mä olin kommentoimassa siihen yhteen sun postaukseen, mutta poistitko Instagramissa vai poistit sä itse sen, kun siihen ei pystynyt enää kommentoida yhdessä vaiheessa? Ei, se on voinut olla vaan liian vanha postaus sitten. Niin. Siis se, joka voitti sen, niin se oli vissiinkin ihan nainen, joka pystyy synnyttämään sen nyrkkeilykullan. Että
jos sä pystyt synnyttämään, niin sä oot mun mielestä nainen. Niin me puhutaan, kato, mä sekoitin nyt siihen, kato, kun sä olit julkaissut nyt sen vähän aikaa sitten myös sen tästä niin kuin lavalle näistä, kun oli se miesten, se ihme saatana neitimäinen sarja. Aa, se miesten, joo, miesten wellness. Joo, mä sekoitin siihen, mä en ole tuota Olympiaa, mä en ole seurannut nyt ollenkaan. Yleensä sitäkin tulee seurattu, mutta nyt mä en ole katsonut. Eikö me puhuta olympialaisista? Olympialaisista, niin. Joo, mä en ole katsonut ollenkaan. Esimerkiksi se nyrkkeilijä, se wannabe-mies, mutta sitten nyt se, hänestä on tullut nainen. Se sellainen tumma nyrkkeilijä, aika pitkä. Mut siitä hän on kohdistunut ainakin. Niin, mutta se voitti kultaa ja se on ilmeisesti ihan nainen, mutta sillä on jonkinnäköinen, nyt mä en osaa sanoa oikeat termejä, joku korjaa, mutta joku geneettinen ongelma, että sen keho tuottaa enemmän, tai kun kromosomijuttu, että se keho tuottaa enemmän testosteronia, että se on mieskaltainen nainen. Mutta jos se pystyy synnyttämään, niin se on nainen. Ja jengi mun mielestä itkee, että no mutta kun se on tosi mieskaltainen, niin se on epäreilu. Fuck off! Oletteko te kaikille pitkillekin, että toi epäreilu, te pitkät ihmiset pelotte koripalloa? Niin kuin, että eikö sä oot geneettisesti lahjakas siihen vaan? Tässäkin tapauksessa nyt on vaan ehkä enemmän haetaan, vaan tehdään tapetille asiasta enemmän asiaa, kun se asia oikeasti edes on. Onhan se suomalainen nyrkkeilijä lyönyt sen 5-0. Voitti se suomalainen naisnyrkkeilijä, voitti sen 5-0 muistaakseni MM-kisoissa. Ei siitä puhuttu mitään. Okay. Silloin siitä ei puhuttu mitään. Ei hölkäsy pelastukaan. Mutta nyt kun se sitten voitti, niin nyt siitä tehdään sitten niin kuin asiaa. Jep. No mutta sai ainakin julkisuutta. Ja jos on, se aina omalla tavalla voi olla myös hyvääkin se julkisuus. Että katsotaan. Tapauksessa mä luulen, että se voi olla kuitenkin negatiivista siis sillä tavalla, että mun mielestä, jos sanotaan, että niin kuin julkisuus kun julkisuus on aina niin kuin positiivista, koska sun nimestä puhutaan. Mutta tässä, kun siinä taustalla on se, että siinä aletaan kyseenalaistaa sun suoritusta urheilijana, niin se on negatiivista. Hei, mun on pakko tähän loppuun. Mä haluan kysyä teiltä. Mä sanoin jo Timolle aikaisemmin. Me ollaan kaikki nähty Deadpool. Mitä olette mieltä? No mä olin sitä mieltä, että Deadpool, että niin, tämä kolmonen. Siis, se oli tosi hyvä. Siinä oli paljon hauskoja vitsejä. Ja mä katsoin sitä ihan intopinkeinä alusta loppuun. Just mitä mä niin kuin vähän oletin. Mutta ainut, mistä mä en tykännyt niin paljon, oli jotenkin se storyline. Se, niin kuin, kun jotenkin kun näki sen Marvelsin Endgame, se oli niin huikea se vitu storyline. En mä spoilata. Mut se oli mun mielestä vähän sellainen niinku se storyline, niinku se koko tarina siinä niinku. Vittu niinku jotain Endgamea, niinku Deadpool, niinku tarinan kerrontaa millään tavalla. Ne on vittu kaksi eri vittu. Se on vähän niin kuin sä ottaisit aakkospussista vittu kirjaimen aan ja ne on jotain ihan muuta. Eihän ne vittu ole millään lailla sovi keskenään. Miten sä selität? Marvelin universumiin se on kuitenkin. Toinen tehdään täysin komedialla. Toinen tehdään ihan siis täysin komedialla. Heittäytymisellä vittu ihan niin kuin aivan eri. Endgamehan oli taas niin kuin vittu oikeasti silleen, että vittu silmät kostuu ja ei oh my god, vittu oliks tää näin. Ja vittu mindfuckkaamista ja sellaista niin kuin ihan. Toinen oli ihan bläjä bläjä. Toinen oli aivomässö mössö viihdettä ja toinen oli oikeasti sellainen niin kuin ajatuksia herättävä elokuva. Mä katsoin tämän jälkeen, mä en ollut aikaisemmin kattonut ollenkaan, mikä kans ampuu mun mielestä aika helvetisti yli, missä on kans semmoista roisosta huumoria, mut tietenkin ihan omanlaista, ei voi vertaa Deadpoolia. Deadpool on oman maansa, mä dikkaan Deadpoolista vitusti. Mä katsoin Doctor Strangein, että se on kans sellaista niinku oo, mutta kattokaapa se silloin, kun te ootte ottanut happoja. Se on kuva silloin. Trippaa. Timppa, kato toi Dumbo. Kato Dumbo. Dumbo? Kun oot kattonut happoja. Dumbo, se ihan alkuperäinen.
Ei, kun Dumbo, se missä ihmiset näyttelee, varmaan meinaa sitä just, sitä uutta. Kun Dumbo, se piirretty. Ai se piirretty ihan. Vittu, kun se menee juomaan sitä, se kaukana, se takaa tulee niitä vaaleanpunaisia elefantteja, pisarat alkaa muuttuu erilaisiksi, ne värit ja... Kato Dumbo. Ei. Et sä tiedä Dumbo? Joo, joo, joo. Dumbo, se on joskus 60-luvulla tehty se elokuva. Tai joo. Se on ihan ikinä. Kato Dumbo. Joo. Mutta toi Deadpoolissa mulla oli ainut, mikä mun mielestä ampui yli, niin ne vittu koko ajan ne time champit. Se oli jotenkin, niinku, sitä oli mun mielestä ehkä vähän liikaa niinku siinä, mutta muuta mitä. Mulla, mikä? Mä dikkasin ne aikahypyt. Ne tiedätkö, ne, kun se hyppi koko ajan, niinku, niin ne oli ehkä mun mielestä, mutta muuta mä dikkasin ihan. Niin kuin ihan helvetisti. Mun mielestä se oli niin kuin ihan helvetin hyvä leffa. Mulla ei ole mitään. Niin kuin, mä odotan jo niin kuin sitä, että sen sais, mä haluaisin ne itselleen Blu-rayina tai tälleen. Kaikki, mä en ole niitä hommannut, niin mä haluaisin ne kaikki itselleen. Mä dikkaan niin paljon tuosta Deadpoolista, että se on kyllä niin kuin... Toinen on Wolverine. Ja Logan. Se Logan-leffa oli muuten vittu. Se oli hyvä se silloin. Se oli brutaali. Joo. Ja sitten toi on toi, mä odotan nytte, niin nythän tulee, onko se ensi vuonna tulee uusi Batman. Ja uutena Batmanina nähdään Supernaturalin, tämä Jensen Ackles näyttelee pääosassa Batmanin. Oota, katsotaan nopeasti vielä loppuun. Movies 2025, koska mun mielestä oli joku juttu, että oli tulossa maailman paras, tai maailman paras, mutta ihan huikea vuosi elokuviin liittyen 2025. The Fantastic Fourista tulossa yksi, okei, okay, ei mitään. Captain Amerikasta tulee. Mikä on Thunderbolts? Thunderbolts on, ne on kans ne jotkut Marvelin. Siellä on niinku, onko se punainen hulkkityyli ja se tulee olemaan vitun kova leffa. Okei. Okay. Siinä on kannessa, se on punaisen värinen hulkki. Ah, nyt. Superman 4. Tai tulee Superman siis, tulee Blade-leffa. Mut Bladeista on puhuttu ja nyt, että Wesley tekisi comebackin. Että se ei oiskaan vissiin se äijä, mutta mene ja tiedä. Wesley Snipes on suostunut siihen, että se palaisi Bladeiksi backiin. Olit sä alla, sano. Nyt on vanha reukka. Oh. No, ette voi väittää, että se ei ollut kiva se kohtaus, missä se vilahti. Oli. Kyllä mä olin heti, kun se tuli. Mä sanoin, niin. Mitä vittuu? Jurassic World. Se veti. Mun täytyy sanoa, että se veti jonkun Guinness World Recordsin kuulemma sillä roolisuorituksella. Et mä en tiedä, oliko se, että sen ei pitänyt enää koskaan palaa Bladeiksi, niin kuin backiin. Että se pääsi ilmeisesti Guinnessinkin... jonnekin tuonne juttuihin ja tälleen, että siitähän tuli, se on ollut helvetin iso juttu. Joo. Tuolla uutisessa. Joo, kerro vaan. Jurassic World, eli Jurassic Parkista tulee joku nelonen. Mission Impossible 8. Mortal Kombat 2. Sama näyttelijä. Onko Mission Impossible vielä tomppa näyttelijä? Tom Cruise on kyllä. Tom Cruise on siellä. Sitten tulee alla menee katsoa tämän Minecraftin. Of course. Star Trek Section 31. En ole nähnyt yhtäkään Star Trekkiä. Siis mä tykkään elokuvista. Jos elokuva on tehty, kun se on oikeasti tehty, että joku on sen käsikirjoittanut ja vittu silloin budjetettu rahaa ja siihen on saatu näyttelijä, että se on oikeasti tehty, niin kyllähän se on katsomisen arvo. Allan, kerro mulle mikä on elokuva, mitä ei ole tehty. Kun elokuva on oikeasti tehty, niin kerro mulle mikä sit ei ole oikeasti tehty. Kerro mulle joku. Ja sitten niin, kuin niin huonoja ideoita, että ne ei ole päätynyt niin kuin Valkokankaalle asti. Sellaisiakin on. Michael Jacksonista on tulossa elokuva. Sitten on tulossa Brad Pittiltä F1, tai Brad Pitt näyttelee
joku Formula One, eli alla menee katsomaan formula-fanina sen. Itse mä oon mä en pitänyt pitkään aikaan lomaa, ja mulla on kaksi vaihtoehtoa. Brasilia? Siis ensi talvena, niin kuin joulun jälkeen, mulla on tytär, niin sitten niin kuin joulun jälkeen mä lähtisin, mulla on yksi kundi, kenen kanssa on nyt tullut reenautua vähän tossa, niin se lähtee Thailandiaan talvena, niin se lähtisi jo mua ennen, mutta mä lähtisin sitten sinne, se on yksi vaihtoehto. Tai sitten mä lähtisin ensi vuonna tosiaan tekisin jonkun F1-matkan, se olisi aika kähden. No niin, että katsomaan siis joo. Joo. Et ajamaan. Taitaa ihan ajamaan lähteä, mutta katsomaan. Snow White. Siitä on tuossa elokuva. Voi olla hyvä. Snow White on kiva aina katsoa, jos myös on useampi näyttelijä ja samaan aikaan gangbangaamassa. No niin. Sehän on parasta. Pakko kyllä myöntää, että on kyllä tullut nähkyttyä elämäni aikana joskus tämän kääpiöpornoa. Ne on ihan hauskoja semmoisia, että siinä on vähän niin kuin erotiikkaa, actionia ja komediaa samaan aikaan. Sä et voi olla repeämät samaan aikaan, kun menet käteen ja katsot sitä. Se on sitä jälkimmäistä ainakin. Ja sit sä oot silleen niin kuin pyytit mälleen sit pöydältä ja repeilet edelleen. Ei vittu, tää on kyllä itse saatana, mitä tuli siis, taas niin, katsottu. Mutta siis se voi olla, että se voi olla viihdyttävää ihan vaan pelkästään komedian mielessäkin. On se, ei tarvii runkata tai katsoa. Niin kuin, no on se sillä lailla niin parempi, että sä niin repe, koska se niin kuin post not feeling, tiedätkö, kun sä katsot tota ihan sairasta pornoa, ja sit sä tunnet sitä ultimaattista häpeää, niin onhan se niin kuin paljon hirveämpi tunne kuin se, että sä repeet sille, mitä sä just katsoit. Komediallinen, se nimen omaa, että what the fuck? I know. Nyt sopii hyvin. Tämä seuraava elokuva. Kuinka fucking up tai tuolla se fiilis, että sä lähdet hakemaan tuolta tietynlaista pornoa just ja vain ainoastaan, että vittu mä oon haluun revetä nyt jollekin kääpiöpornolle. Kuinka fucking up sun täytyy olla? Kirjoittaa se vielä, niin kuin, mitä ikinä sä kirjoitat, kun sä kirjoitat sen porno-kategoria, sen hakuun, niin kirjoitat sinne loppuun vielä with roller skates, niin kuin rullaluistimilla, niin sitten tulee ihan varmasti vielä hauskempi aina silleen. Okei, sitten takaisin elokuva-aiheisiin. Tuomolle elokuva on tulossa I Know What You Did Last Summer, eli kauhuelokuva, Tuomo tykkää tommosista, ja sitten tulee The Conjuring Last Rites. Ai niin, tiedän mitä teet viime kesänä, sehän on alkuperäisellä näyttelijällä se uusi jatko-osa, vissiin. Hetkonen, ei. Joo, niin taitaa olla. Sitten on tulossa... No, se täytyy olla aika lailla laihduttanut sen naisen. Se no, pääosa näyttelijä on ihan kunnon sotanuorisu nykyään. No joo. Let's wrap it up. Karate Kidista tulossa elokuva, Frankensteinista tulossa elokuva, Tronista tulossa elokuva, How to Train Your Dragon. Onko tämä jotain vielä, mitä mä tunnistan? Zombielokuvia. Naked Gun, alaston ase. Avatarista tulee. Onko se sama näyttelijä se? Mikä sen nimi on? Ai Naked Gunissa vai? Niin, se... Ehan on kuollut ajat sitten Leslie Nielsen. Tässä on Liam Neeson. Okei. Lilo ja Stitch, SpongeBob. Smurfit. Turtleseista tulee, kato, Tuomo tykkää Turtleseista tulossa. Onko niinku ihmistä näyttelemänä vai? Eikö varmaan kolmas Turtles, The Last. Eikö se, niinku se, nythän on tullut kaksi Turtlesia nyt. Joo, niin joo. Mä oon kaikki käynyt, mä oon ykkönen ja kakkosen käynyt. Hei, mulla nuput, I got to go. Jep, eipä mitään. Me katsotaan Tuomon kautta lista loppuun vielä elokuvia ja jatketaan siitä sitten. Hei. Kiitos. Yes. Moro.
Morjesta. Laitetaan video ihan lyhyeksi aikaa pausille, koska mä haluan nopeasti kertoa sulle mun uudesta yhteistyökumppanista, nimittäin Karviaisten tilasta. Tämä on perheyritys, suomalainen perheyritys, joka teettää erittäin korkealaatuisia härkäpaputuotteita. Löytyy härkäpapurouhetta, härkäpapuvalkosuklaata, härkäpapumuroja. Nämä on todella korkea proteiinipitoisia, eli ne sopii meille bodareille erinomaisesti. Todella moni mun valmennettava on myöskin tykästynyt näihin. Mun isoveli on vegaani, ollut toista 10 vuotta tässä vegaanina, ja hän kehui nämä myöskin taivaaseen asti. Tilaamalla Karviaisten tilan tuotteita te tuette myöskin suomalaista maataloutta, sekä te saatte itse erittäin terveellisiä, proteiinipitoisia, herkullisia ravintoaineita, joita me kaikki halutaan, eikö niin? Eli käykää tsekkaamassa karviaistentila.fi, käyttäkää koodia testotimo5. Suosittelen ehdottomasti tuota pakkausta, mistä löytyy vähän kaiken näköistä, niin saatte tosi paljon kirjavuutta teidän ruokavalioon. Mä itse laitan tosi monelle valmennettavalle noita härkäpapumuroja aamulla, sekä mä laitan tosi useasti härkäpapurouhetta iltapalaan, jotta saadaan vähän erilaista proteiinilähdettä sekä korkea kuitupitoisuus viimeiselle aterialle, jolloin se proteiini myöskin imeytyy hitaammin pitkin sitä sun yötä, jolloin sinä palaudut. Eli käykää tsekkaamassa karviaistentila.fi, käyttäkää koodia testotyyma5, eipä mitään, palataan videon pariin. Kiitoksia. Wolfman. Saw. Ootsäkö nähnyt ne Saw-elokuvat? En mä enää kattonut niitä. Mitä vittu, tää näkyy tää mun ruutu näin saatanan pienen? Ne näkyykö se sulla? Ei, mä oon laittanut nää ruudut silleen, että ne näyttää tosi hyvältä. Joo. Ammattilainen. En mä soota, ei kovit on mun mielestä ne on saanut lopettaa. Mun mielestä kaikkein paras niin kuin on ollut ykkönen. Ykkönen oli mun mielestä ihan, siis se oli niin kuumottava leffa oikeasti se, että tyyppi on oikeasti jossain huoneessa jalka kiinni. Vittu, se oli mun mielestä kaikkein niin kuin brutaalein ja oikeasti niin kuin jännittävin, koska sä et tiedä yhtään mitä siinä tapahtuu. Ootsä nähnyt ne VHS-elokuvat? Vittu, ne on hyviä. Eikö ne on vitun hyviä? On ihan vitun hyviä. Mulla on joku just kattomat, kun niistä tuli just, ei tätty kovinkaan kauaa aikaa, kun tuli uusi. Pari vuotta sitten tai jotain, vai mitä. Mun mielestä se viimeisin mulla on näkemättä. Eikö niin on mullakin? Mä näin se kolmon, onko se kolmonen tai se, minkä mä oon nähnyt, oli se Viral. Joo. Oli varmaan jo. Mä en enää muista, kun mä katsoin ne silloin, kun ne tuli. Mä katsoin heti ne silloin, kun ne tuli. Ja ne ihan vittu ne oli. Mindfuck. Vittu, mikä mindfuck. Kyllä. Sä, niin kuin, kyllä. Sä oot ihan, niin kuin se leffan jälkeen, sä oot siellä tälleen. Ja sitten kun tiedät, aina joka kerta, kun loppuu se, niin oli silleen niin, että mistä tää on lisää vittu. Tiedätkö, silleen, tulee vähän se fiilis. No oli kyllä liian, no mä tykkään, mä jostain syystä mä fiilasin niistä. Ne ei ole niinku, ne on vaan niin mainittu, että mitä vittu mä katoin, tiedätkö? On. Sitten on tuossa Jumanji, The Last Story. Mä oon tykännyt niistä kahdesta. Ne on ollut hauskaa. On mäkin tykännyt. Kyllä, ei ole mun mielestä Dwayne Johnsonin leffa, mikä olisi huono, mistä Dwayne Johnson on. Mulla ei ainakaan tule mieleen niinku. Mun mielestä yksi, mikä on kaikkea aikaa yksi kovimpi tai niin kuin hausko, että Dwayne Johnson leffoi niin kuin silloin, kun se alkoi tekemään nousua. Niin kuin se näytteli sen, mikä tämä on, onko se Jason Scott, vai mikä se on, Scott Lee Williams, koska se oli se, mikä näyttelee Stifleria noissa Amerikan Pie-leffoissa. Ja niin ne näytteli kimpassa. Se oli treenannut itsensä törkeän kovaa kuntoa, ja sitten Dwayne Johnson oli kovassa kunnossa. Se oli se joku Into the Jungle vai mikä se oli, kun on se viidakossa, kun ne joutuu lähteä jotain rahaa vai mitä ne joutuu lähteä niin periin tai hakemaan jostain. Niin kuin, ja sitten siinä oli se Christopher Walker, se oli se semmoinen, mikä on esimerkiksi näyttelee Klikissä sitä äijää, joka antaa sen kaukosäätimen, se vanha pappa. Niin se näytteli niin kuin pahaa mun mielestä siinä Dwayne Johnson ja niitä. Se on loistava. Se on. Sitten on tulossa Scary Movie, kutonen komediaa. Ai se on lyönnyt nyt, koska siitä naisesta, se nainen sanoi, että se menee jollain ehdolla. Jos se ehto menee läpi, niin se palaa se, mikä on ollut niissä kaikissa. Se, mikä sen muijan nimi oli niissä? Vittu, en mä muista.
Sydneyhän se on siis Screamissa, mutta mä en muista, mikä se oli siinä komediassa. Se tumma. Se niin kuin joo, se tumma näyttelijä sanoi, että se palaa niin kuin haluaisi palaa takas siihen, tehdä niin kuin vielä niitä. Se tekee stand-upia kanssa vissiin. Joo. The Wicked. Ootko kuullut sellaisesta? The Wicked Witch of the West. En. The Accountant 2. Mikä se ykkönen oli? Kuulostaa tutulle. 2016 tehty. Accountant. Ei sano mitään. Tässä on paljon hyviä näyttelijöitä. Ben Affleck. Last Friday. Ei kuulosta miltään. Tää, mä katson vaan semmosia, mitkä mä niinku tunnistan tai sanon jotain. Joo. Voi olla siis jotain tosi hyviä, mitä mä en vaan tunnista. Joo. Mä oon viime aikana kattonut ihan sikana, niin kuin aina kun on ollut sellainen hetki, niin ihan törkeen hyviä leffoja. Kerro jotain. No, ootko nähnyt sen uuden, sen Austin Butlerin, sen, ketä näytteli Elvistä, sen The Bikers? Leffa. Se kertoo alkuperäisestä siitä Brad Gangista, joka sitten lopetettiin, mikä oli joskus 60-luvulla tai jotain. Ihan, siis ihan vittun hyvä. Siinä on Tom Hardy on pääosissa myös. Ja ihan helvetin hyvä leffa. Kannattaa katsoa. Ja mitäköhän mä katson noita ensi iltapätkiä aika paljon nyt viime aikoina. Vittu mä muistais mitä kaikkea. Pinokki jostakin tulee elokuva. Sen on taas tehdä mun mielestä sen Pinokki oikeasti sen oikein brutaalin raakana, kun ne vie sinne kadotettujen saarelle, missä oikeasti kun ne joutuu dokaamaan ja kaikkea. Sen saisi tehdä oikeasti sellaisen niin kuin jännän siitä. Mä katson. Tuleeko minua vastaan? Oletko itse katsonut tuon The A Quiet Place, niin oletko nähnyt ne kaikki leffat? Ei, kun sano mitään. No, se on se joku kauhuleffa, missä pitää olla hiljaa muuta, se, että metsästä tulee, niin sä oot saatanut örkkejä. Sä et saa niinku rapistella etkä mitään. Niinku. Siitähän tuli nyt se uusi, mikä kerrotaan ennen niitä tapahtumia. Mun pitäisi kyllä katsoa, kun jengi on hehkuttanut, että se, mä en osta Tom Hardin sitä Mad Maxia, kun mä oon kumminkin kaikki Mel Gibsonin Mad Maxit skidinä katsonut, niin pitäisi katsoa se, koska tätä on hehkutettu ihan helvetisti, tätä uutta Mad Maxia, tätä Furiosaa. Joo. Siinä on toi Thor näyttely, sanois nyt, mikä se nimi on. Joo, se on, onko se toi Chris Hemsworth. Joo. Bad Boys. Ootko kattonut kaikki Bad Boys? Joo, kävi katsoa leffassa. Se itse asiassa oli tosi hyvä se uusi. Vittu, se oli hyvä. Mutta ihmettelit sä itse ollenkaan? Näit sä niitä julkaisuaiheisiin, niitä pätkiä, kun ne mainosti sitä niin Bad Boys, kun Will Smith tiedät, se jammaili, sitten mietti, että mikä Martin Lavrensella on, kun Will Smith joutui taluttaa sen tiedät, se kädestä niin kuin pitäen tiedät, se yleisön nähtäville. Se, ja sitten se koomaili ihan vitusti, se oli ihan kuistilla. Ja sitten kun se tehtiin se elokuvan jälkeen niistä haastattelu, niin se Martin Lavrens, se oli jotenkin ihan skutseissa. Ja sitten niinku Will Smith joutui tehdä sen niinku Martin Lavrensenkin periaatteessa se haastatteluosion. Ehkä sillä on hirveästi. Rankka ilta, en mä tiedä. En mä tiedä, siitähän on tehty nyt hirveästi salaliittoteorioita. On nyt viime aikoina parista, niin kuin John Cenastakin on tehty. Ja nyt tuostahan tuosta Martin Lavrensesta on, että se olisi mukaan kuollut 96. Ja toi olisi mukaan joku klooni, tämä nykyinen. Niin. Mutta jos jostain joku ihminen kloonattaisi, niin kyllä mä luulen, että ne kloonaisi joku ihan toisen ihmisen kuin Martin Lawrence. No jep. Mutta on toi kyllä, mä en tiedä, mä dikkaan, niin kuin, mä seuraan sosiaalisessa mediassa niin kuin, aika aktiivisesti. Mä seuraan
Dwayne Johnsonia ja sitten seuraan tosi tietysti tällaisia positiivisia, mitkä tietysti nostattaa mulle sellaista hyvää olo fiilistä, niin toinen on niin kuin mä olen aina digannut Will Smithistä. Se on niin kuin, se oli makea, kun se kuvasi, se oli siellä jossain, oliko se siellä kaupungin, en tiedä missä, oliko se Pariisissa vai missä helvettiin se oli, kun se oli aamulla kuvannut. Ei, kun se oli olisikohan ollut Itävaltaa, en ole varma, mutta se oli siellä maassa niin aamulla, niin se oli ollut tietysti sielun sieluukaa, kun se kuvasi. Se sanoi, että tulee ihan mieleen I'm a Legend-elokuva, ja se, tiedätkö, se siellä kuvaili siellä, se sanoi, että täällä ei niinku ketään. Eikö siitä tule muuten kakkonen I'm a Legend? Tulee, joo. Katsotaan, mitä leffoja vielä tulossa. Tänä vuonna. Mä haluaisin yhden leffan, mihin mä haluaisin, että tekisi jatkoa toi Will Smith, niin on toi iRobot. Vittu, se oli hyvä leffa. Mä oon nähnyt sen varmaan joku 3 kertaa. Mikä vittu? Kannattaa muuta tsiikaa noista uusista pätkistä, jos et ole kattonut, niin toi uusin Ryan Goslingin ja Emily Bluntin toi The Fall Guy. Se oli ihan helvetin hyvä. Se kertoo sit stunttiäijästä. No. Okei, loppuvuoden elokuvia vielä. Mä tykkäisin siis tosi paljon katsoa leffoja, niin... No nää on jo tullut. Sort by popularity. Release date. Asiasta 10, te arvaan mitä vanhoja, kun tiedätkö, tuli roippeesta mieleen, niin mitä vanhaa merkkiä mä sain niin kuin oikeasti takavuosien takaa. Balkan. Malai Tiger. Oho. Malai Tiger, Glenuja. Ja se on kyllä vanha. Oh. Onko se niinku ihan uudet paketit vai? Ei, toi on jotain. Toi on vittu noin varmaan, että onko ne 4 vuotta vanhaa. Eihän ne niinku... Voi vaikutus vähän laskea niistä, mutta mähän sanoin, kun mä sain noin, että vittu, nämä on niitä, sitä aikaa, kun mä oon niin kuin aloittanut tyyli. Se oli 2015 niin kuin painettu noin ja vanhaksi mennyt 2020. Joo. Ei tässä nyt vittu, mä en saa tätä mitenkään fiksua järjestykseen kyllä tätä elokuvalistaa. Eikö se tule tänä vuonna, tämän vuoden puolella, tuleeko tämän vuoden puolella se uusi Venom? Joo. Se on kyllä sellainen, mikä on pakko nähdä. No on ollut helvetin hyvillä. Eikö se uusimmassa Venomissa on nyt toi Spider-Manikin? Hämähäkki mieskin mun mielestä. En ole tietoinen, katsotaan. Okei, niin mä saan tämän johonkin listan järjestykseen. Mikäs kuukausi nyt on menossa? Onko se august? September, no. Eiku august, jep. No. Elikkä. Sä tulis Batmania. Kukas Batmania siellä on nytte? No onko se taas se? Eläin, okei. Okay. Vittu, se on ainut elokuva, kun mä oon kävellyt kesken elokuvan vittuun leffateatterissa. En mä pysty vittu katsoa, kun ihan se on ihan vittu, se ei ole. Mä oon yrittänyt katsoa sen leffan nyt vittu varmaan joku 3 kertaa. Tiedätkö? Mulla on jäänyt se aina kesken. Ja sit kun mulla yrittää, tiedätkö, kun jokainen Batmanin tarina on kuulemma, niin ne on niin kuin sarjakuvista ja kaikesta, niin ne on eri Batmaneja. Niin kuin periaatteessa.
niin kuin ja tälleen näin. Mulle selitti yksi mun frendi. Eli esimerkiksi Batman Begins kertoo eri Batmanista. Sitten ne vanhat Batmanit, mitä me ollaan joskus tietysti skidina, missä on kaikki Michael Keatonit ja siellä on Batman ja Robinis, missä on jäämiehenä Arska ja kaikki tällaiset, niin ne on taas eri Batmanista. Ja mun mielestä vitun tyhmää niin kuin, no niin kuin niitä, johonkin tiettyihin sarjakuviin perustuu. Eli nytkin kun tulee tämä Jensen Ackles, kun näyttelee tätä uutta Batmania, pitää taas kertoa eri Batmanista. Niin. Mun mielestä. Siis Jensen Ackles? Meina... Joo. Siis Batmanissa? Siitä on uusi Batman. Siis Jensen Ackles näyttelee Batmania? Kyllä. Joo, siitä tulee uusi Batman. Fuck me sideways, mun on pakko nähdä toi kyllä. Ja, siitä tulee, se on lyönyt lukkoon sopimuksessa, siitä tulee uusi Batman. No huh huh. Jep. Oliko se The Boys hyvä? Mä en ole kattunutkaan sitä, mutta mä oon niinku... No on ihan vitun hyvä. Mistä sen näki? Amazon Primeista. Se on ihan vittu. Siitä tuli nyt se uusin kausi. Vittu, se oli hyvä. Ai, kannattaa uusi Jokeri tulee lokakuussa. Se on varmaan kova. Mä odotan sitä justiin. Joo, sen mä menen kattoo kans. Dude. Mikä? Lokakuun 4. tulee VHS. Joo. Mä en saa Melissa ikinä katsoa tuollaista leffaa. Mä yritän mennä varmaan itse katsoa tuon leffaa. Mä just tiedän, että se sellaisia, niin kuin, just sellaisia, että vittu kun ei asu samalti, että se paikkakunnalla tai tälleen. Joo, mä mietin tuosta VHS-juttua. Mä menisin, kun mä itse molemmat innostuttiin, mä olin, vittu, pitäisi katsoa se kahdestaan sitten maratonina, kun kunnon vitun mindfuck-päivä katsoi kaikki 4 putkea, vittu. Sä nyt kuin viikkoa sen jälkeen. Ei vittu. Mun on pakko kyllä katsoa se, nyt kun puhuttiin. No se, niin on munkin, jep. Se on sama. Mitä sä oot tykännyt muuten noista Final Destinationista? Se ensimmäinen kertoo siitä, kun se jätkä menee lentokoneeseen ja sitten se näkee enteen, että se lentokone vittu räjähtää, että siellä tulee joku moottorivika. Sitten se vaan äkkiä sanoo kaikille, että nyt vittuu täältä näin niin kuin tätä lentokoneesta, että tämä lentokone räjähtää. Ketkään ei usko sitä, sieltä lähtee osa. Ja sitten niitä alkaa pikkuhiljaa tippuilemaan jollain muulla onnettomuustavalla niitä ihmisiä, kun niitä olisi kuolla siinä lentokoneessa, että viikata mies. Joo. Mä muistan tämän. Niin ton ensimmäinen oli toi lentokone, sitten toka oli, oliko se liikenne, tuommoinen ketjukolari juttu, sitten kolmonen oli vuoristorata. Mutta mä muuten kirjoitan leffoi ylös, että mä muistan katsoa noita vittu. Noi on niin hyviä, mutta vittu kun ne alkaa olla niin vanhoja, mutta nyt siitä on Final Destinationista, niin ne oli viime vuoden puolella, tuli se joku ohjaajien lakko, niin nehän alkoi käsikirjoittaa sitä uutta Final Destinationia, niin se kertoo tällaisesta niin kuin huviristeilymatkasta ilmeisesti, ja siellä niin kuin tapahtuu joku tällainen niin kuin onnettomuus. Et en mä tiedä, uppoako se laiva tai jotain. Mutta ne on ollut ihan saakelin koukuttava. Mulla on itselläni ne kaikki Final Destinationit. Siis mulla on, kun mä oon leffafriikki, kun mun jutteli just yksi mun useampia, niin kuin mitä mä luokittelen parhaiksi ystäviksi, semmoisia ihmisiä, niin juttelin sen kanssa leffoista, niin mä sanoin, että jos mä alettaisiin juttelemaan, niin sä et oikeasti tiedä, millainen friikki mä olisin. Sitten se oli vaan, että kyllä mä tiedän, millainen friikki se on, mutta siis keräät sä niin kuin ihan oikeasti elokuvia. Mä sanoin, kerää vittu. Mulla on tuolla kellarissa, mulla on varmaan yli 1000 DVD. Sitten se oli vaan silleen, että mitä vittua. Sitten mä sanoin, että kun striimipalveluista hävii, se on vaan fakta. Jotkut leffat hävii. Vittu, ei niitä näe mistään. Niin kuin esimerkiksi mua vituttaa, että mä myin aikanaan kaikki Paineinen Elm Streetin leffat. Ykköstä ei näe mistään niin kuin silleen niin, että se on mulle nostalginen. Mä haluan katsoa mitkä? Sen sua. Myin nämä Nightmare on Elm Street -leffat. Ah, joo. Joo, niin se ykkönen, niin se on, mä oon sen skidina kattonut Suomisuveella. Mä haluan katsoa sen Suomisuveella, kun se on mulle sellainen, että se nostalginen hetki. Niin ei vittu, ei niin kuin missään striimi tuommoisessa, niin kuin missä näkisi ilmatteeksi, niin
synkkaa tekstit. Ja sitten en mä rupea vittu, mun periaate, en mä rupea vittu maksaa vuokraamaan jotain sitä vitun leffaa. Kun se on ollut mulla, tiedätkö, se leffa omana joskus. Niin periaate, että en mä rupea maksaa 5 euroa siitä, että mä näen vaan sen leffa, kun mä haluan sen vittu takas itselle, niin se elokuva. Se on vaan niinku, mähän tein nyt tossa nohtalikin se, yhdessä tommosessa mestassa, mistä saa ilmatteeksi, tiedätkö, juttuja. Sitten mä olin vaan, mä näin ekaksi siellä vittu, tiedätkö, Sonin, tiedätkö, sitten viimeisen päälle stereotuuden vasta. Ja silleen sen, että vittu mä haluan noin stereotuuden. Sitten se oli vaan, mitä vittu me tehdään? Ei vittu nyt meidän huusolle mitään ylimääräistä. Mä sanoin, no totta, en mä kyllä, sit tota. Sitten tiedätkö, mä näen pahvilaatikon. Se on vaan siinä mun edessä, se niinku loistaa oikein mulle. Mä en kattoo sinä. Sitten mä oon just tiedätkö hiljattain puhunut. Mä oon, mitä vittua VHS:stä soitin? Sitten mä oon vaan niinku silleen, tää muuta tulee himaa. Sitten se oli silleen, kuule, ota vaan, mun täällä laitan niitä leffoja ainakaan mihinkään semmoiselle näkyvälle paikalle, kun mä katsoin, että se oli ihan hirveä määrä niitä leffoja. Sitten se oli silleen, no, tuut kato sen myöhemmin hakeet tästä. Mä sanoin, että ihan vitut muutenkin, kun mä otin sen pahvilaatikon, heitin mun sähköpotkulaudan päälle ja lähdin ajaa. Sitten mä sanoin, että sä vaan yritit. Jos mä olisin myöhemmin tullut hakemaan, niin mä en todennäköisesti olisi tullut hakemaan. Sä yritit, että mä en ottaisi sitä pahvilaatikkoa, sit sä olet niin yritin. Okei, mä löysin muutaman leffan. No. Mitä tulee? No? No odota nyt vittu, kun mä peruskellaan vittu. No, mikä? Vittu, joo, mä yritän käyttää lista uudestaan. Muutamat, jotka oli tosi hyvä, niin oli. Venomi tuli 25. lokakuuta. Okei. Okay. Sitten mä en tiedä, mikä tää on, mutta tässä lukee elokuva nimeltä... Memoir of Snail. Mä en kyllä yhtään tiedä, mikä se on, mutta se näyttää yli etana elokuva, niin mun on pakko näyttää toi. Okei. Okay. Saan senkin varmaan yksin mennä katsomaan. Okei. Okay. Sitten oli muutama hyvä vielä, mitkä niinku oli vähän niinku tiedossa. Niin, Gladiator 2. Mehän puhuttiin siitä, että mä en ole vieläkään ykköstä kattonut. Homo. Mun täytyy katsoa se. Mä oon miettinyt sitä nyt tässä monta päivää. Hei, mun piti kysyä sulta, että kun säkin dikkaat animaatioista, mitä mä oon ymmärtänyt, niin oot sä uusimman Karvisen nähnyt? Siitä on ollut ihan sikana juttu. Karvista mä en ole kyllä kattonut, mutta kyllä mä niin kuin kaikki Disney-elokuvat. Me otettiin Disney Plussa täällä, mutta vittu, se oli Portugalilla ja ei ollut niin kuin englanninkielisiä, että se oli niin kuin dubattu portugaliksi, niin ei siinä ole enää sitä juttua, tiedätkö? Niin. Mitä se heittää äijä, niin. Mullahan on ne, toi Disney Plus, ihan Suomi. Oikeasti? On. Pystyisikö sä heittämään mulle ne tunnukset? Käytä se niitä. Käytän, mutta kyllähän sä pystyt siikaan. Me voitaisiin katsoa, no vittu, voisit se laittaa, me voitaisiin ehkä tänään katsoa Melun kanssa pari tota. Voin mä laittaa. Joo, mä voin tehdä sen äijällä vaikka oman tietsät on. Joo, ihanaa. Ja nyt Disney runkkarit kuuntelee Testo Timo podcastia, ja se, nyt me haastetaan ne oikeuteen vitu. me maksettiin sen Disney Plus, sitä me ei saatu vittu. Hei, come on, me ollaan maksettu, periaatekysymys. Niin. Toi, me käytiin tsiikaa leffoissa se uusin, se Inside Out, se mikä kertoo niistä niinku, tiedätkö, pään sisällä kaikki ne tunteet, tiedätkö? Mm. Oletko nähnyt sen Disney, sen ykkösen, Inside Out, kattokaa, ihan sikahyvä. On, siis se kertoo niistä tunnetiloista, niinku vihaa ja kaikki, tiedätkö, nää tuntuu. Okay. Ja... Mellu tykkää tästä varmasti tosi paljon sitten. Joo. Ja toinen oli Elementit, katoitteko te sen? Se, mikä kertoi niistä elementistä, vesi ja tuli ja... Oon mä nähnyt mun mielestä. Mun mielestä mä oon nähnyt sen. Joo.
Miksi tässä on Interstellar re-release? Interstellarista on mun mielestä tulos kakkonen, mä oon ymmärtänyt. Mut mä en oo niinku, sekin on... Tää on tää ihan sama paska. Tai ei oo paska siis, mut siis... Mä en oo kattonut sitä, kun mä haluaisin tietää siitä vähän niinku, että onko se oikeesti joku tämmönen aikamatka liittyy. Et sä nähnyt Interstellaria? En, sitä mä en. Dude! Mä oon mennyt kattomaan. Se on hyvä. Sä et voi katsoa sitä sillä lailla, että lapsi häärää siinä samalla. Siinä vittu se on diippi. Se on tosi hyvä. Se on tosi hyvä. Siinä on ihan, no, siinä on ihan älyttömän hyvä yksi kohtaus, kun ne on niin kuin vittu palo vuosien päässä planeetta maasta. Ja sit siellä on kaksi tyyppiä, miestä tappelee keskenään, kumpi saa sen niin kuin, avaruusalukseen pääsee vittuun sen. Mä luulen, että toi on niin koomista, että on niin vitun pitkään kuin voit olla, ja jengi tappelee siellä niin nyrkeillä. Se oli siis tosi hyvä leffa, todellakin suosittelen. Täytyy, no on sit kaksi työn alla, niin Gladiatori ja Interstellar. Sit täällä oli tällainen kuin The Lord of the Rings, The War of Rohirrim. Mut sehän on mun mielestä se on animaatio, eikö se ole tää joku piirretty? Ei oo. Eikö? Ei kun en mä ihan varma ota. Puhetta on ollut ainakin, että piirretty olisi tulos. En mä ota tuosta selvää, mä eikö se lukee noin paljon. Kummasta tykkäsit enemmän? Mä dikkaan Lord of Ringeistä ihan helpotisti. Mä tykkään Hobbiteista. Mä en tiedä. Mun mielestä Hobbitit oli ehkä paremmin. Siinä oli se kaikki musiikki ja tiedätkö, ne kaikki, tiedätkö. En mä tiedä, mä dikkasin ihan sikana. Kyllä Lord mä tykkään molemmista. Lord of Ringsit oli vähän brutaalimpia, ne oli vähän surullisempia, oli. Tiedätkö, oli. Ja harmaampia. Ne uudet on paljon värikkäimpiä, hienoja animaatioita, näin. Lord of Ringsit oli oikeasti, mä olin ihan paskat housut, kun mä näin sen lapsena. Ykkönen on legenda. Anteeksi, minkä ikäinen sä olit vuosimalli? 87. Kato, sä oot niin paljon vanhempi kuin mä. Mä olen 93. Mä näin sen Lord of the Rings ykkösen silloin ykkösluokalla tai kakkosluokalla. Vittu mä olin paskaa. Sitten kun mä luulin, mä ajattelin, että mua pelotti ihan vitusti katsoa sitä. Sitten mutsi oli vaan sillä lailla, mutta hei, koeta katsoa loppuun asti, että sitten ne hyvikset voittaa. Mutta hei, ei se lopu siihen, tiedätkö? Mä olin ihan vittu rikki siinä satana sen jälkeen. Mutta hei, ne hyvikset, noin vittu, noin kuoli vaan tuossa saatana. Ootko kattonut sitä sarjaa? Siitähän tehtiin TV-sarja nyt. Mä en jotenkin, siis se on tosi kehuttu, en ole pystynyt katsoa samaan Game of Thrones, niin en mä jotenkin, mä en ole sen jälkeen, kun ne teki sen spin-offin, mikä kertoo siitä, mikä Dragon, mikä se nyt on. House of Dragon, jep. Joo, niin en mä jotenkin ole pystynyt. Kyllä mä oon miettinyt, kun mä olin niin Game of Thrones-fani, niin että mä oon miettinyt, että kyllä mun olisi pakko katsoa se, koska oikeasti niin kuin, siinä on se legendaarinen, se tausta, musiikki ja kaikki introtkin siinä. Tai se taustamusa, se TV-musiikki on siinä. En mä tiedä. Kumminkin niin kuin spin-offi on aina spin-offi. Ei se, no Valhalla, Vikingit kuoli se sarja, niin Valhalla on kyllä ollut ihan helvetin hyvä. Mun broidihan haukkui Valhalla aluksi, ihan paska, mutta sitten se katsoi sen, niin kun alkoi katsoa sitä kakkoskautta, vittu se jäi ihan koukkuun siihen. Ja sitten se sanoi, mä dikkasin ekasta kaudesta jo, kakkoskausi mulla on kesken, mun pitäisi katsoa, nythän siitä tuli uusi. Joo. Taas kolmonen. Sitten Mufasa, The Lion King. Joo, mä katsoin sen trailerin siihen. Ai vittu, voi olla kova. Kyllä. Siinä on. Kyllä mä niinku aika monta leffaa vielä pääsee kattoo tänä vuonna. Mä oon ihan, tietsä, kun toi VHS se boksi, minkä mä löysin. Mä en muista, onkohan mulla. Ei mulla muuten oo. Sitä DVD:nä. Mä muistin, että mulla on. Mut niinku, tietsä, kun mä näin siellä VHS:nä,
Tiedätkö, mikä sieltä ensimmäinen sana loisti niin mun kasvoille? Leijona. Kun oi! Ykkönen, arvasin! Vittu, siis se on niin legendaarinen leffa. Sen voisi katsoa, tiedätkö, niin monta kertaa. Ja kaikki ne, tiedätkö, biisit. Kruunun saa kuninkaan. Mä tiedän tosi paljon niin kuin Aladdin Varkaiden kuningas. Se on kans, se on hyvä. Monia leffoja, mitkä on nähnyt niin, niin mut kertaa tietää ne sanat. Kyllä. Sun muut. No on. Jee, yeah, laitetaanko pakettiin? Mun pitää päästä syömään. Meillä on jo tässä tunti 44 minuuttia, herra jestas, mikä setti kyllä. No. Mä mainostin tätä tänään tuossa meikäläisen TikTok livessä, että on tullut, kun jengi on ihan vitusti kysellyt, miksi sä et ole tehnyt Timonkaan podcastin. Mä sanoin äijästä suoraan, mä sanoin, että no mä en ole sen takia ehkä kanssa mennyt, koska mä kaipaan, niin kuin, mulla on ollut Timo niin kuin ystävänä ikävä, että mä jotenkin kaipaan Timonkaan silleen, että mä haluaisin Timonkaan jutella niin kuin muuten ja tälleen näin. Ja sit mä sanoin, että ja sit mulla ei ole ollut niin kuin paukkuja vaan niin kuin mennä podcastiin. Et se on vaan ollut se, tai sitten mulla on ollut vaan menoa, että on mennyt niin kuin ristiin, että ei ole päässyt niin kuin messiin. Mutta sitten eilen, kun äijä laittoi, että kun jubailtiin ja kaikkea, ja oli ihan vitu hyvä fiilis. Ja muutenkin, kun on ollut yhteyksissä nyt niin kuin tässä enemmän, niin on ollut ihan sika hyvä fiilis, sit, kun äijä laittoi. Vittu mä nauroin, kun sä laitoit se niiden jutun, ja sit sä vedit se loppumusappi. Mä vittu, no, mä putoin. Kyllä sä, nyt, kyllä sä nyt tiesit, että sieltä tulee jotain, että ei se nyt ole vaan niin kuin, en mä tee mitään vakavissa, niin kyllä se jotain niin kuin perseily pitää olla. Tiedätkö, kun täällä oli, tiedätkö, muut mennyt jo nukkuu, meikäläinen kuuntelee, ja yksin repeilee, tiedätkö, ja sitten sille hiittelee tälleen, niin kuin, on niin helvetin hyvä. Oi, oi. Joo, kyllä. Mut hei, mutta olla mulle ne Disney Plus tunnerit, jos millään jaksat. Ei, mä katsotaan, kyllä mä laitan. Me katsotaan tänään, katsotaan tänään tuosta. Mä laitan sulla yhden toista tunnerit. Joo. Vähän jotain ekstra. Nice. Joo. Hei, kiitoksia ja katsotaan molemmat se VHS, mikä on nyt tullut jo. Se täytyy. Ja sitten pitää tsekkaa se VHS elokuvateatterissa, mutta me ei varmaan katsoa se leffa yksin, tiedätkö? Ei, kun katsotaan se, että se maksetaan joku lisenssi ja katsotaan se, että se on aina live. Kun mä mietin jotain tällaista, voisi sellainenkin olla, että tuossa olisi muuten ihan hauska idea, että joku päivä että, katsoo elokuvaa, katsotaan se VHS samaan aikaan ja ollaan samaan aikaan tässä että se videopuhelussa ja katsotaan se. Voisi sekin oma juttu. Se olisi. Vittu, jengi olisi varmaan silleen, että vittu, on tylsä. Sitten jotkut on. Kukaan ei ole tehnyt tällaista kontenttia. Ja sit silleen, tiiänsä, hei Tuomo, mun pitää käydä kusella, laitetaan paussille 3, 2, 1, tiiänsä. Niin. Miksei me tehdä tuota? Me voidaan katsoa leffaa yhdessä. Mulla on 2 ruutua, mä voin olla sun kanssa, tässä ruudulla, tuossa ruudulla, mulla on toinen. Kyllä, se olisi kova. Voisi kyllä toteuttaa. Täytyy todella laillisesti ladata se internetistä jostain se uusi VHS. Kyllä. Tehdään näin. Pistää, tehdään toi VHS, on pakko kyllä tehdä. Se olisi kyllä jo, niin kuin just toi, esimerkiksi just se VHS, mitä niin kuin kumpikaan ei ole nähnyt. Koska se pitää nähdä ennen kuin se tulee elokuvaan. Niin pitää. Mutta kun mä en tiedä, onko niitä tullut jopa 2 jo. Mä en ole ihan varma. No vittu, nyt vielä tähän loppuun, niin sitten katsotaan. Mutta miten mä kirjoitan sen, jos mä kirjoitan VHS movie, Siri. Eikö se kirjoita, me IMDb ja kirjoita v.h.s. Mun mielestä se on silleen kirjoitettu. Kuuletko vittu rekkaa elävästä vituarasta? Ei se mitenkään häiritsevästi. Eikä d.h.s. Eiku b. Eiku b. B tietenkin. .h.s. Okei, elikkä nyt tässä tulee TV series. Mä katson. Joo. Oota, joku vitu rukkari haluaa jotain. Joo. Yeah.
Justin. Por eso es. Beleza. Eu não me alambrei, agora depois eu me alambrei. É, tranquilo, tudo tá certo. Bom? Tá bom, fechou. Tá. No niin, apinasta päästy eroon. Okay. Tässä on, okei, VHS eka 2012 tuli se eka, sitten tuli VHS 2 2013. Mikä on VHS Nasty? Täällä on viitosti, VHS Viral tuli 2014. Vittu, kun mä muistan, mikä se VHS on, sillä oli... No, tässä lukee vaan VHS, mutta tässä ei ole mitään... Tässä on 2018 tehty toi. Oota. Eikö tämä ole sarja? Hei, jo niin onkin. Onko tämä siihen liittyvä? Vittu on. On ilmeisesti. Eikö siitä tullut elokuva? Kyllä mun mielestä elokuva tuli. Mäkin ymmärsin, että siitä tuli leffa. Katsotaan, oota nyt mä salaan vielä. On tullut. VHS 94. VHS 99. Vittu, mä oon noita nähnyt. Siis vuonna niin kuin... tehty vai? Ei vaan sen... Leffan nimi on, se on kirjoitettu niinku just tolleen samalla tavalla kuin noin muut, niin on VHS, niinku V kautta, niin se on H kautta S. Joo. Sä sanot piste niin, mulle. Joo, mäkin luulin, että se oli piste. Se on V kautta H kautta S. Nyt mä saan kaikki noitosta. Okei. Se on kaksi tullut. Se on tullut joku 99 ja 94. Mä oon nähnyt ykkösen, kakkosen. Mutta missä se Viral? On tää vitu monta tullut. Mitä vittua? Niin on. En mä oon nähnyt. Tää on helvetisti. Ykkönen, kakkonen, 2013 tuli, 2014 tuli Viraali. Sen mä oon nähnyt. Mikä sieltä on tullut viime vuonna? 2023. Joo, 89. Tässä on kolme katsottavana ainakin. Niin onks toi uusin, mikä tulee tänä vuonna, onks se Beyond? Joo, se on tulossa tänä vuonna. Joo. En mä oon vittu nähnyt näitä. Mä en, mulla on näkemättä toi 94. VHS 23. VHS 87. Mitä vittu? Onks nää mukaan Samu? Ei, nää sortti. VHS 23. Oot sä nähnyt sellaista? Ei, kun täällä on... Mä sain nää nyt, kun mä kirjoitin IMDP, niin tää antaa vaan täältä IMDPstä. Tää antaa niinku VHS 2000. Joo, mutta painapa load more. Siinä on lisää niitä. Tämä on joku tunti 5 minuuttia. Tämä on paljon lyhyempi. Nämä jotkut on lyhyitä ilmeisesti. Katsotaan tuo 9.4. Tunti 4.3. Ai vittu, nämä on kovia. Hei, meidän pitää oikeasti katsoa noja. Kyllä. Mulle käy ihan arkenakin. Joo, ei mullakaan ole niinku... Täältä antaa, kun mä kirjoitin vaan tohon tota niin... Mut oot sä nähnyt kans tuon Viraalin ja siitä eteenpäin sä oot nähnyt? Joo, Viraalin mä oon mun mielestä nähnyt, kun se oli 2014. Mä oon sen nähnyt, eli tämä antaa ainakin, kun mä tänne kirjoitin niin kuin Googleen, mä kirjoitin vaan ton V kautta H kautta S, niin se antaa täältä, että katso myös VHS 2. Sitten se ehdotti 94, 85 ja 99 ja Viraali. Eli ne on niin kuin ilmeisesti sitä virallista sarjaa. Eli Viraalin jälkeen on tullut 94. Sitten sen jälkeen on tullut 99 ja 85. Joo. Ja sitten sen jälkeen tulee se Beyond. Joo, mä oon nähnyt vaan ne kaikki kolme. Muistaakseni joskus ne latasi jostain. Mulla muistaakseni ne itellään taitaa olla jossain tuolla levylle poltettuna ne kaikki kolme.
Katsotaan noin joku päivä. Katsotaan leffa ilta. Eteleffa. Se olisi. Miten sä saat sen? Miten sä saat sen? Mulla on kaksi ruutua tässä, mä pystyn katsomaan tässä näppärästi kyllä. Kyllähän mä pystyn katsomaan, jos mä laitan koneen tästä tietä päälle, niin mä pystyn tsiikattomaan töllöstä suoraan. Just. Niin. Kun eihän me voida, kun mehän ei voida niin kuin näyttää tietä ihmisille kohta. Niin, mutta me voidaan katsoa, mä menisin, me katsotaan ihan ilman mitään livestreamia, siis me katsotaan vaan kahdestaan. Siis niin kuin, voidaan me miettiä tuota livestreamia. Me mietitään vaan aikana, otetaan poppari molemmat ja katsotaan samaan aikaan elokuvaa. Kyllä, kyllä, se olisi aika jees. Se olisi kyllä aika jees. Koska toi leffa on vähän semmoinen, niin tiedätkö, mindfuck. Tiedätkö, sä katsoo yksin, niin sä oot silleen... No. Mä en ole ikinä toteuttanut tollaista kenenkään. En mäkään, siksi mä menisinkin, toi on hauska juttu. Toi on aika kova. Tää toi. Kyllä. Nyt mun pitää lähteä syömään, vittu mulla kurnii vatsa, saatana. Joo, munkin pitää kohta, se on mun viimeinen ateria, 500 kaloria. Miten sä syöt? En mä vielä, varmaan teen tosta tuon paistan. Mulla on ollut nyt tänään, mä oon syönyt, niin kuin mulla on ollut aterioilla, sellainen 200-300 grammaa kanaa. Sitten mulla on ollut valkuaista, mä oon syönyt. Ja yhdellä aterialla oli kalkkunaleikkelettä, kanaa ja sitten oli raajuustoa. Ja nyt mä kelasin, että mä teen varmaan se sama kompo. Että siinä tokalla aterialla oli toi valkuaista ja 300 grammaa kanaa. Ja mulla oli joku 10 valkuaista ja sitten mulla oli niinku vihanneksia siellä, just tomaattia, kurkkua ja tämmöistä. Protein style, boy. Kyllä. Mulla on prodetto ollut kyllä. Vittu, että on ollut tänään. Mitä mä oon syönyt? Rasvoja vaan joku varmaan 10 grammaa tänään ja hiilareita joku 30. Ja protkut on jossain 2 hunttia, eli tälle päivälle tulee varmaan proteiini vähän yli 3 hunttia. Mä odotan maanantaita, kun maanantaina saa vähän syödä enemmän. Onko sulla aina maanantaisi korkeampi kalori? Joo, on. Okay. Joo. Kun se meni silleen se päivä, kun mä pidin silloin viime maanantai, viime sunnuntaina vai vittu. Joo, viime maanantaina mulla meni se viikkokierto, meni silleen sekaisin justiin, niin mä katson sen viime maanantaina, mä kysyin, että vittu, mun on pakko niin kuin tankata, että oikeasti. Niin silloinhan mä söin, mun piti 10 000 syödä, oli tarkoitus, niin eihän mä saanut syötyä kuin 9200, ja tavoite oli, että hiilareita ainakin 1000, niin kuin 1080 grammaa veli hiilareita. Mutta vittu pärjäsin sen jälkeen monta päivää. Ne ei ole varmasti jaksaa. Ei tuntunut ollenkaan pahalti, että se niin kuin ne miinuskalorit. Se oli niin kuin ihan lastenleikki. Jep. Hei, laitetaan homma pakettiin. Mä laitan sulle ne tosta noin. Jeppistä. Tulee ihan kokkaan. Jees. Kiitoksia. Jees, kiitos.